Heipä hei ihmiset kaikki ympäri Suomea ja tervetuloa Musamaikaksi Oulussa tapahtumaan. Me ollaan Oulun yliopistolla musiikkikasvatuksen studiossa tässä tätä lähettämässä ja pitäisikö me esitellä itsemme? Tai esitelläänkö toisemme? Tässä, joo. Tässä on Sutelan Katja. Terve. Yliopistolehtori Joo. musiikkikasvatuksessa. Tekee paljon tutkimusta. Nyt ollaan heikoilla jäällä, mutta kokeillaan. Erityispedagogiikka on lähellä sydäntä. Kyllä. Musiikki on totta kai lähellä sydäntä. Hän on muusikko, tekee biisejä, keikkailee, tykkää musiikista. Sen on huomannut. Se on hyvä lähtökohta täällä työskentelylle. Ja tässä on sitten Halosen Pietu, joka on meillä yliopisto-opettajana. Ja hän on meidän ATK-mestari, joten hänen puoleen voi kääntyä kaikissa siihen liittyvissä asioissa, jos tässä lähetyksessä on jotain ongelmaa. Ja hän on intohimoinen muusikko myös. Ja tervetuloa kaikille tähän tapahtumaan. Tämä viime vuonna lanseerattiin ensimmäistä kertaa ja nähtiin hyödylliseksi tavaksi esitellä meidän koulutusta. Ja sitten näyttää vähän, kertoa ensin pääsykokeista ja sitten vähän kuulumisia tuolta kentältä ja meidän opiskelijoilta ja sille, että tervetuloa lämpimästi kaikille mukaan. Juuri näin. Me ollaan molemmat tämän talon kasvattajavuosien takaa ja ei siihen aikaan ollut tämmöistä mahdollisuutta. Muistan sen itsekin kyllä, että olisikohan tuo semmoinen homma, mikä saattaisi itseä kiinnostaa ja tuntuu, että tämän tyyppinen matalan kynnyksen tilaisuus saattaa resonoi monelle teistä, että saatte kuulla siitä, minkälaista on olla musiikinopettaja ja minkälaista tänne on pyrkiä ja päästä ja koulutuksesta itsestään. Hei, pitäisikö, me tiedetään sen verran jo ilmoittautumisten perusteella, että oikeastaan aika lailla koko Suomen kartta on katettuna. Eteläisin oli tuossa ilmoittautuneessa Helsingistä, pohjoisi oli Enontekiöltä, läntisi oli Kokkolasta, itäisi oli Joensuusta, niin heitätkö chattiin, samalla testataan, että kuuluuko meidän äänet sinne, niin heitätkö chattiin, mistä heräsit tänä aamulla, mikä kaupunki? Älä pelkää, ei heitetä paljon palloa teille, mutta pikkusen olisi kiva saada kontaktia teihin. Oulusta, täältä onkin paljon porukkaa tiedä. Jep. Oulua, Raahea, siellä oli se Joensuu, Kokkola Kaustiselta, Jyväskylää, Poria, Muhosta, Kurikkaa, jes, Enontekiö. Hyvä, kyllä. Tervetuloa lämpimästi kaikilta puolilta Suomea. Vilkastaanko vähän mitä tänään tapahtuu? Eli tässä on tämmöinen terhakka 2-tuntinen meillä teille suunniteltuna. Käydään ensin tätä ihan itse koulutusta läpi, minkälaisia opintoja tähän työhön kuuluu. Sitten kysymyksiä on tullut kanssa etukäteen. Me on uitettu niitä tuonne diojen sekaan ja vastaillaan niihin sitä mukaan, kun ne tulee ikään kuin näissä teemoissa ajankohtaiseksi. Sitten nämä diat saat muuten myös jälkikäteen, eli me pistetään, viimeisellä dialla on QR-koodi sekä suora linkki näihin dioihin. Eli voit tehdä tietenkin muistiinpanoja, jos koet tarpeelliseksi, mutta saat myös ihan nämä diat, jotka nyt näet, niin näitä asioita ei tarvitse kirjoittaa välttämättä ylös. Ja samoin se tallenne meillä näyttää nauhoitus pyörivän tuossa, niin lähetetään kaikille teille. Ja niillekin, jotka ei ole päässeet paikan päälle, niin lähetetään linkki tähän tapahtumaan. Koulutuksesta, sitten niistä hakemisesta ja pääsykokeista, ja minkälaisia osioita siellä on. Ja sitten meillä on Latvalan Teri onkin siellä linjoilla. Kentällä oleva musiikinopettaja kertoo meille ihan siitä arjen työstä, minkälaista olla musiikinopettajana. Sitten puhutaan opiskelusta ja opiskelijaelämästä, ja me on nakitettu muutama nykyinen musiikkikasvatuksen opiskelija mukaan tähän. Lähdetään tuohon käytävälle pörräämään ja jututetaan heitä, että minkälaista se heidän näkökulmasta on ollut. Ja samalla kun päästään liikenteeseen, niin sitten kierrellään tätä kampusta läpi. Pyörähettä on kysytty opettajilta lupaa, että saadaan tuolla tunneilla pyörähtää, ja näette ihan oikeita oppitunteja, mitä täällä puuhataan. Ja siinäpä se pari tuntia luiskahtaa. Ja chatti on meillä tuossa näköisellä. Heti jos tulee jotain mieleen, niin nakkaa tuonne kysymystä ja reagoidaan niihinkin sitten tässä jutun edetessä. Lähdetään koulutuksesta liikkeelle. No mä voin vaikka napata tästä. Eli meille pääsee 3 erilaista polkua
pitkin opiskelemaan tai 3 erilaista polkua siihen musiikinopettajuuteen on tarjolla. Eli ensimmäisenä on tämä 5-vuotinen, eli johon kuuluu tämä kandiopinnot 3 vuotta ja sen päälle maisteriopinnot. Ja tähän ei tarvitse olla aikaisempia musiikkialan korkeakouluopintoja, että ihan sillä lukiokoulutuksella pääsee. Ja ja siis ei tarvitse olla ylioppilas. Ei tarvitse olla edes ylioppilas. Nämä on muuttunut sillä tavalla, että joku on siellä tämmöinen toisen asteen opinnot taustalla, niin se riittää. Sitten meillä on maisteriopinnot, eli jos sinulla on joku aikaisempi musiikin tai musiikkikasvatuksen kandidaatin tai AMKin tutkinto tai ulkomailla tehty joku tutkinto, johon liittyy pedagogisia opintoja, niin sitten voit hakea suoraan tähän maisteriohjelmaan, joka sitten kestää sen 2 vuotta. Ja sitten meillä on nämä erilliset musiikin opetettava aineopinnot, 60 opintopistettä, jossa kestää yleensä noin vuosi. Ja jos olet esimerkiksi luokanopettajaksi opiskelemassa tai jonkun muun aineen opettajaksi opiskelemassa, niin tämä voisi olla yksi vaihtoehto siihen. Ja kaikkiin näihin meidän koulutuksiin pyritään siis samoilla pääsykokeilla. Aloituspaikoista vielä sen verran. Kandi plus maisteri, tämä 5-vuotinen koulutus, niin sinne on 20 opiskelijapaikkaa. Maisteriohjelmaa on, oliko 8? Mulla olisi semmoinen mielessä, joo. Niillä höyteillä ainakin. Ja sitten nämä erilliset musiikinopettajaopinnot, niin niihin on 3 aloituspaikkaa tarjolla. Ja kandi plus maisteri ja maisteri valmistaa sut yläkoulun ja lukion musiikinopettajaksi ja erilliset musiikinopettava aineopinnot, niin niillä saat sitten sen tosiaan sen yläkoulupätevyyden, eikö näin? Ennakkoon on tullut tämmöinen kysymys, eli mitä kursseja opintoihin liittyy. Vilkaistaan pikkusen noita opseja tuossa kohta, mutta just tämä tietäänkin, että ainakin ennakkoilmoittautumisten perusteella, että osalla on AMK-taustaa tosiaan jo valmiiksi, niin miten nämä eroaa AMK-opinnoista. Juteltiin näistä tuossa äsken etukäteen, kummallakaan meillä ei ole AMK-taustaa itsellä, että me ei hirveän vahvasti pystytä sieltä puolelta vertailua tekemään, mutta toki tämä oma koulutuksemme tunnetaan. Niin, ja meidän koulutuksen keskiössähän on peruskoulun ja lukion musiikinopetus, eli tavallaan meidän opetussuunnitelma ja kurssit on suunniteltu sen pohjalta, että sä pystyt peruskoulussa opettamaan yläasteella ja lukiossa sitä musiikkia. Eli me keskitytään koulun musiikinopetukseen. Ja toki kun me olemme yliopistossa, niin meillä on myös tämä tutkimus tulee tässä rinnalla, eli siellä kandiopinnoissa tehdään se kandidaatin tutkielma ja sitten maisteriopinnoissa gradu. Ja tässä vaiheessa voisin sen verran puhua myös tästä tutkimuksen puolesta, että jos sua kiinnostaa tutkimus, niin tavallaan sitten voi jatkaa myös vielä siihen väitöskirjaan, eli mikä on ollut minun polkuni sitten, että olen tehnyt väitöskirjan ja nyt on sitten väitöskirjan jälkeistä tutkimusta tekemästä. Semmoinenkin polku on sitten mahdollinen, jos se tutkimus kiinnostaa. Kyllä. Ja sitten tietenkin, kun tosiaan koulumusiikki on meillä ytimessä, niin harjoitteluthan kuuluu väkevästi siihen. Eli meillä on useampia harjoittelujaksoja koulutuksen aikana. Ideana, että käyt opintoja läpi, sitten lähdet kouluun harjoittelemaan, kokeilemaan käytännössä sitä työtä, sitten palaat takaisin kampukselle tekemään lisää opintoja ja lähdet uudestaan. Eli käydään useamman kerran harjoittelusta. Mä kuvittelisin, että AMK:n puolella se ei ole samantyyppistä. Jos miettii vaikka instrumenttiopettajia, niin mä veikkaan, että he eivät luokkatyötä tee, kun eivät siihen valmistukaan. Eli sitten tavallaan voisi ehkä sanoa, että ryhmämusisointi on meillä myös se keskiö. Että miten me hallitaan ryhmiä, isojakin ryhmiä ja heidän musisointia ja miten me voidaan sitä musiikin oppimista tukea erilaisten ryhmien kanssa. Samalla jos miettii tosiaan tuommoisia, niin alussa on tullut puhuttua, että miten me kumminkin hakeuduttiin tähän ammattiin, mutta että kyllä mua on aina kiinnostanut ihmiset ja mua on aina kiinnostanut musiikki. Ja tässä työssä ne kyllä yhdistyy. Kun mietit sitä koulutyötä, mä olin reilun vuosikymmenen kentällä itsekin, niin viihdyin todella hyvin kyllä siinä tavallaan ympäristössä ja maailmassa, että siellä olin alakoululaisten ja yläkoululaisten kanssa, niin mennään välitunnilla jututtamaan junnuja ja sitten meillä tuntuu, että jotenkin sai semmoisen aika välittömän yhteyden tuon musiikin kautta nuoriin ja tuntuu, että saa olla ihan konkreettisesti heidän kasvamistaan tukemassa. Se on arvokasta mun mielestä. Niin, ja minusta tuntuu, että meidän koulutuksessa pääsee sitten niitä semmoisia omia vahvuuksia hyödyntämään. Että jos sua kiinnostaa bändisoitto, niin sä voit
saada siihen hyviä eväitä ja panostaa siihen. Meillä on projektiopintoja ja produktioita, joissa voit hyödyntää sitä. Sitten meillä on myös kuoro- ja orkesterijohto, että jos sulla on vahva tausta siellä puolella. Kansanmusiikkia, meillä opiskellaan hyvin laajasti niin kuin erilaisia musiikkityylejä tässä kaikkien kurssien ohessa. Ja tavallaan semmoinen, että jos sä oot vaikka viulisti, sulla on vahvasti joku instrumentti, niin sä kuitenkin pääst hyödyntämään sitä omaa muusikkouden kehittymistä kaikkien näiden kurssien niin kuin musisointiin painottuvien kurssien sisällä. Eli sanoisin näin, että tämä koulutus vahvistaa myös sitä omaa muusikkoutta, vaikka se opettajuus ja se pedagogiikka nyt on sitten tietysti vahvassa roolissa, kun ollaan kasvatuksen parissa. Ja sitten ne samat omat vahvuutesi sä saat viedä sinne kentälle, eli sinne kouluun mukana. Eli suomalainen musiikinopetus on rakennettu hyvin joustavaksi, että ei ole tiukkaan määrätty, että nämä asiat sun pitää opetella, nämä kolmosella, nämä nelosella, nämä seiskalla, nämä kasella, näin edelleen, vaan että työtä saa tehdä myös niillä omilla vahvuuksilla, ja se on myös kyllä yksi rikkaus. Niin, itse sen verran vielä voidaan mennä sitten eteenpäin, mutta kerron, että mä olin ennen tätä yliopistossa työskentelyä niin erityiskoulussa töissä ja erityistä tukea tarvitsevien lasten ja nuorten kanssa tein, niin mä esimerkiksi hyödynsin kovastikin musaliikkaa, mikä oli mulle rakas ja läheinen ja edelleenkin on, niin sitä, että mä pystyin niin kuin tavallaan musiikinopettajana hyödyntämään niitä omia mielenkiinnon kohteita ja vahvuuksia niiden oppilaiden kanssa, ja niin voit sinäkin sitten tehdä. Tässä on vähän niin kuin pääotsikkotasolla listattuna, eli tässä on nämä ensimmäisen 3 vuoden, jos käyt sen 3+2-vuotisen tutkinnon, niin siitä kertyy 3 vuotta opintoja, eli 180 opintopistettä, ja tuossa on noita tavallaan pääotsikkotasolla, niin mitä siihen koulutukseen kuuluu, ja sitten tuolla on linkki, saatte tosiaan nämä diat jälkikäteen, niin voitte katsoa ihan kurssitasolla, ei mennä tässä niin syvälle penkomaan. Mutta että tässä mitä on kuvattu, että siellä on instrumenttiopintoja, siellä on ryhmämusisointia, tosiaan musiikkihistoriaa, erilaisia musiikkikulttuureja, mihin tutustutaan niin kuin musiikin vinkkelistä. Ja sitten tietenkin tämmöistä ihan tieteeseen kuuluvaa ja sitten tämmöistä yleistä opiskelua, kuten kieliopintoja. Jukalla on kysymys tuossa. Ymmärsikö oikein, että kun minulla on kandi toisessa aineessa, voisi osallistua suoraan maisteriopintoihin? Joo. Eli jos se on musiikialalta, niin eikö näin, että silloin voi hakea suoraan tähän maisteriohjelmaan? Eli siis maisteriohjelmassa pitäisi olla jo tietynlaiset ne taidot, mitä meidän täällä kandiohjelmassa on annettu. Totta kai ne ei suoraan aina vastaa, mutta että tavallaan maisteriopinnoissa ei enää perustaitoja opetella. Eli sen takia tämän aiemman tutkinnon, onko se sitten kandi- tai AMK-puolelta joku tutkinto, niin olisi pitänyt antaa sellaiset perustaidot niin kuin instrumenteissa ja bändisoittimessa ja teoriassa ja kaikesta. Sen takia se painottuu siihen, että sulla pitää musiikin tai musiikkikasvatuksen alan niin kuin se tutkinto olla alla. Joo. Se luki noissa dioissa, mutta taisi ääneen jäädä mainittamatta, että vaihtoehto on myös tehdä se ulkomailla. Jos olet tehnyt ulkomailla ikään kuin kandidaattitutkintoa vastaavan musiikkikasvatus- tai musiikkialan tutkinnon, niin ne avaa polun siihen maisterin ohjelmaan suoraan. Okei, no maisterista puheen ollen, siinäpä ne onnet. Eli tosiaan se on vielä sitten 2 vuotta lisäopintoja, 120 opintopistettä tuo maisterin puolelle. Eli meiltä valmistutaan ensin kasvatustieteen kandidaatiksi ja sitten jatketaan ikään kuin uusi tutkinto siihen. Tyypillisesti ne menee kyllä ihan niin kuin perää, että saattaa mennä osin lomittaikin, niin että tehdään jo. Tai saattaa olla, että vaikka kandin työ on vielä roikkumassa ja lähdetään jo tekemään maisterikurssia siinä, mutta ne on 2 erillistä tutkintoa. Ja siellä on jo paljon sitten graduhan siellä on se yksi iso kokonaisuus. Sä oot paljon graduja ohjannutkin, haluatko kertoa jotakin maisteripuolesta? No nimenomaan tuossa niin lukee, että se on sitä syventävää, sitä omaa pedagogiikkaa ja omaa opettajuutta syventävää sitten tämä maisteriopintojen painotus siinä. Ja sitten gradusta sen verran, että yleensä siihen menee vuosi tai 1,5. Jotkut saattaa tehdä rivakammin, mutta siinä olisi tarkoitus sitten jo ehkä jotakin semmoista empiriaa, eli kerätä jotakin pieni aineisto ja ehkä sen niin kuin analysoinnissa ja siinä menee aikaa, mutta se on monesti mieluisa projekti ja sen voi tehdä myös kaverin kanssa, jos jännittää yksin lähteä gradua tekemään, niin sen voi meillä tehdä myös yhdessä. Musta tuntuu, että tuossa on menty eteenpäin tavallaan tuossa gradun tekemisen pedagogiikassakin niistä ajoista, kun itse opiskelin, että
silloin se ei ollut niin tavallista, että tehtiin parityönä, mutta mitä nyt tuolla käytävillä haistelee, niin minusta tuntuu, että aika tavallista on nykyään, että monet tekee kaverin kanssa gradun kahdestaan. Kyllä. Joo. Sitten voisi yhtenä poimintana ottaa vielä sivuaineopinnot. Eli niitähän on sekä, jos palataan vielä tuohon kandipuolelle, siellä on 25 opintopistettä mainittu sivuaineopinnot tai vaihto-opiskelu. Ja samoin toi maisteripuoli, siellä on 25 opintopistettä. Niin niillä tavallaan laajennat sitä omaa osaamistasi ja ymmärrystäsi. Aika tyypillinen, tai en tiedä niin tyypillinen, mutta yksi polku, kun jututetaan kohta opiskelijoitakin tuolla, niin siellä on yksi opiskelija, joka on juuri tämmöinen, mitä nyt kuvaan. Eli hän on ottanut luokanopettajan sivuaineopinnot. Eli hän valmistuu musiikinopettajaksi ja siinä rinnalla myös luokanopettajaksi. Eli se on yksi polku tehdä sivuaineopintoja. Mitäs muita tapoja on tehdä sivuaineita? No sittenhän sä voit tehdä, jos haluat vaikka suomen kielestä tai kirjallisuudesta, mistä itse olin kiinnostunut omina opintoaikoina. Eikö sä opetettavan aineen? Koska mä tehnyt siihen asti. Mä en tehnyt siihen asti, mutta siis tavallaan, että sä pystyt, kun sä pääset tänne yliopistoon, niin sä pystyt myös sitten muita semmoisia kiinnostuksen kohteita opiskelemaan täällä ja mahdollisesti sitten tekemään sen sivuaineen siitä, että sä pystyt myös opettamaan sitä sitten koulussa. Onko se sitten kielet tai historia tai matematiikka tai... Joo. Tiedän meiltä valmistuneita, joka on musiikinopettaja ja matikaopettaja, musiikinopettaja ja just äikäopettaja, musiikinopettaja, jonkun vieraan kielenopettaja. Tietenkin kun työllistymistä miettii, puhutaan siitä tuossa lisääkin, mutta että sehän tietenkin laventaa myös niitä mahdollisuuksia sitten, että kun sä voit pyrkiä kouluun töihin 2 opetettavan aineen pätevyydellä. No, sitten on vielä tosiaan se 1-vuotinen 60 opintopisteen polku. Ja siellä on ne on pääosin näitä musiikin aineopintoja, eikö ole? Mä en keksi, että onko sillä mitään muuta kuin ihan puhtaasti, että siellä on vaikkapa pianon vapaata säästöstä, siellä on bändisointiopintoja ja niin edelleen. Se taitaa koostua ihan niistä. Joo. Siellä on kysymys, että pystyykö ottamaan useampaa kuin yhden sivuaineen. Periaatteessa sullahan on opinto-oikeus. Mitähän se nykyään on se opinto-oikeus? Olisiko 5+2 vuotta? Niin, että totta kai niin paljon kuin intoa riittää, mutta tavallaan mitä tutkintoon sitten haluat sisällyttää, niin riittää vaikka se niin kuin 1. Mutta toki, siis niin kauan kuin opiskeluintoja riittää ja opiskeluaikaa on, niin toki voit. Joo, ja sitten joissakin sivuaineissa on, että tavallaan tunkoa on niin paljon, että siellä sitten tavalla tai toisella esimerkiksi, että kuinka paljon opintopisteitä kasassa, niin saatetaan siitä pistää jonoja, että ne, jotka on lähimpänä sitä valmistumista, niin pääsevät sitten siihen ensisijaisesti, että toki näissä on kilpailua sitten. Osassa sivuaineissa. Niin, ei kaikissa. Ja sitten tosiaan vaihto-opiskelijana voi myös käydä tekemässä nuo sivuaineopinnot. Okei, no mennään sitten siihen, että miten tänne oikein pääsee. Eli nyt jos ihan kalenteria katsotaan, niin tuossa, nyt kun eletään, mikä se on, helmikuun 22. päivä, niin muutaman viikon päästä alkaa kevään 2023 toinen yhteyshaku. Oliko eilen, kun alkoi ensimmäinen, jossa haetaan näitä lukio-opintoihin, mutta se ei meitä koske, vaan nimenomaan tosiaan toisessa yhteishaussa haetaan. Ja sitten ensimmäisen valintakokeeseen saa kutsun kaikki, jotka on hakeneet. Ja sieltä sitten ne on lähikokeet siis molemmat, eli täällä Oulussa järjestettävät sekä ensimmäinen vaihe että toinen vaihe. Ja sitten ensimmäisen vaiheen perusteella kutsutaan 40 toisen vaiheen valintakokeisiin. Ne on merkattu tuohon kalenteriin nyt molemmat, ne on 3-päiväiset, se tarkoittaa, että ne on meille 3-päiväiset, mutta sulle on ensimmäinen vaihe on 1-päiväinen ja toinen vaihe on joko 1- tai 2-päiväinen. On pyritty huomioimaan kaukaa tulijoita sillä tavalla, että se saataisiin niputettua mahdollisimman tavalla lyhyen aikajänteeseen. Mutta sitten, jotka tältä läheltä asuu, niin saattaa joutua varautua toisessa vaiheessa siihen, että käydä sitten uudestaankin. Jukka kysyy konservatoriosta. Oletko sä? Eli jos on musiikin laaja teoria suoritettuna, pääseekö suoraan syventävään vaiheeseen? Tämä tarkoittaa nyt varmaan maisteriopintoja. Siis tämä konservatorio, tarkoitatko, että haluatko siis hyväksi lukea tuota teoriaa vai että haluatko maisterivaiheeseen niin kuin suoraan hakea? Että
konservatorion tutkinto, jos on, niin onko se toinen aste? Niin, Jukka kysyy, että pääseekö suoraan maisterivaiheeseen. Maisterivaiheeseen. Konservatorio, jos sinulla on siis tutkinto tehtynä. Se kriteeri on siis alempi korkeakoulututkinto. Alempi korkeakoulututkinto, niin minusta konservatorio ei täytä sitä kriteeriä. Ymmärränkö, että se on toista astetta, eli vastaa niin kuin ylioppilastutkintoa. Minäpäs voin tarkistaa sen, niin voitte jatkaa sen vaikka. Vastaa ylioppilastutkintoa tai ammattikoulun tutkintoa. Silloin ei pääse suoraan maisterivaiheeseen, vaan alempi korkeakoulututkinto tarkoittaa siis esimerkiksi ammattikorkeakoulussa tehtyä vaikka sitä musiikkipedagogin tai instrumenttiopettajan tutkintoa. Joo, tosiaan tuossa on tuo aikataulu. Ja itse asiassa tässä tuli toinen kysymys, vähän samaan suuntaan ehkä, mitä Jukka kysyi tuossa. Eli pitääkö esimerkiksi musiikkiopiston syventävät opinnot olla suoritettuna ennen kuin hakee? Eli tosiaan ei tarvitse olla mitään ennakkovalmiuksia, vaan sä voit ihan NS pystymättä sitä yleinen yliopistokelpoisuus, mikä tarkoittaa sitä jonkun toisen asteen tutkinnon suorittamista, joko ylioppilastutkinto tai ammattikoulu tai muu toisen asteen tutkinto, niin ei tarvitse olla mitään niin kuin varsinaisia musiikkialan opintoja. Totta kai pääsykokeet kun järjestetään, niin niistä varmasti tulee olemaan hyötyä niissä pääsykokeissa. Sitten Niko jatkaa. Miten jos on esimerkiksi AMKin musapedagogin tausta, klassinen kitara B-kurssi, ja osaa oman instrumenttinsa ja teorian tosi hyvin, mutta ei osaa esimerkiksi pianoa tai muita soittimia, vaikkapa alkeita enempää. Pitääkö osata tietyt instrumentit, jotta voi hakea suoraan maisteriohjelmaan, vai riittääkö se oma instrumentti? No joo, nämä Nikon kysymys sattuu hyvin tähän just. Eli tosiaan kun meillä on nuo pääsykokeet, niin ne on aika monipuolisesti, niin kuin tulet huomaamaan tässä. Siellä ei ole tarkoitus testata sitä, että sä oot valmis kaikissa näissä osa-alueissa, vaan nimenomaan niitä valmiuksia enemmänkin. Eli itse asiassa tuohon voisi jatkaakin tuosta vapaassa säästyksessä. Tyypillisesti vapaa säästys on semmoista niin sointumerkeistä, ja aika usein siinä saattaa olla nuotinnettu melodia, niin semmoisesta nuottikuvasta, että pystyt jotakin tuottamaan siellä. Täällä meillä on useita vapaasäästyksen kursseja, joissa mennään paljon varmasti eteenpäin niissä asioissa sitten. Mutta että ideana on niissä pääsykokeissa testata sitä valmiutta. Ja tosiaan sun ei Niko tarvitse olla valmis niissä kaikissa, mutta että niitä tullaan testaamaan kyllä tuolla pääsykokeissa sitten. Ja tuohon nyt itse asiassa täksi vuoksi lisätty vielä tuo, juuri ajatellen tätä Nikon kysymystä, niin tuo vapaaehtoisen näytteen mahdollisuus. Eli jos sä oot vaikkapa kitaristi, ja kun pianon vapaasäästyksellä on vahva rooli sekä tietenkin koulun luokkatyössä että noissa pääsykokeissakin, niin siihen rinnalle on kuitenkin nostettu mahdollisuus, että sä voit osoittaa musiikillisuutta tuossa vapaasäästyksen osiossa pianon lisäksi myös esimerkiksi ukulelella, kitaralla, kanteleella, aitarilla, muilla tämmöisillä säästyssoittimilla. Eli jos kuvittelisit, Niko, olet pääsykokeissa, niin jos piano on sulle vieraampi, niin sä pystyt boostaamaan tuota ykkösvaiheen arviointia vapaassa säästyksessä sillä kitaralla. Ja sitten haluaisin palata tuohon Nikon kysymykseen vielä, että tosiaan puhuttiin aikaisemmin siitä, että jos sulla on joku vahva instrumentti, niin sehän on se sinun vahvuus, ja sä voit sitä hyödyntää myös sitten musiikinopettajana. Toki, jos tulet maisterivaiheeseen, että sulla ei ole juurikaan piano-opintoja, niin sanoisin, että maisterivaiheessa kannattaa sitten vaikka ottaa pianotunteja ylimääräisiä. Niitähän ei varmasti ole maisterivaiheessa. Itse asiassa sain juuri korvanappiini tiedon, eli tehdään päivitys ensi vuoden maisteriohjelmaan sillä tavalla, joka tukee just tätä. Eli jos olet selviytynyt pääsykokeesta vapaan säästyksen osalta, mutta kuitenkaan et ole kokenut vapaa säästäjä, niin sitten sun tutkintoon lisätään vapaan säästyksen kurssi joko pianossa tai kitarassa. Eli sä teet sen myös siellä maisteripuolella silloin. Hyvä. Eli Nikolle tiedoksi, että rohkeasti hakemaan vaan ja sitten sitä pianon soittotaitoa petraamaan sitten sikäli kun pääset koulutukseen, niin sitten täällä koulutuksen aikana. Eli kitarahan on hyödyllinen soitin siellä koulussakin. Eli sullahan on jo yksi vahva soitin. Mutta sitten se, että se piano on kuitenkin sellainen, että mistä on valtavasti hyötyä. Eli sitten kannattaa myöskin siihen panostaa opintojen aikana. Matilta kysyy tuosta hyväksiluvuista. Joo, on mahdollista, että saatat pystyä typistämään sitä opintoaikaa sitä 3+2 vuodesta. Mutta se on tavallaan, että jos sä mietit, että sulla on vaikka ensimmäisen vuoden opinnot, josta sä saat hatusta heitettynä vaikka 10 opintopistettä hyväksi luettua, niin jos siihen tilalle ei
löydykään sieltä kakkos- tai kolmosvuodelta mitään kurssia, mikä täyttäisi sen saman ajan, niin sitten tavallaan, että siinä mielessä se ei lyhenne se opintoaika. Se vaan tarkoittaa, että sulla on silloin vähemmän tunteja sen lukuvuoden aikana, jos saa sen hyväksi luettua osa opinnoista. Mutta voi olla, että sinne mahtuu joku toinen kurssi. Se on ihan tosi kurssikohtaista räätälöintiä. Niin kuin tässä hyvin nousee nyt esille, että meidän taustat on niin monipuoliset ja teidän taustat on niin monipuoliset, niin tässä on tämmöistä räätälöinnin mahdollisuutta sitten. Niin ja meillä on opintosihteerit ja ohjaajat auttamassa sitten se oman lukujärjestyksen tekemisessä, että jos tuntuu, että on paljon niitä hyväksilukuja ja sinne omaan lukujärjestykseen jää tilaa ja haluaisi ehkä toisen vuosikurssin opintoja jo tehdä, niin sitten opintosihteerin kanssa voi katsoa sitä ja neuvotella myös opettajien kanssa, että kuinka onnistuu minun osallistua tälle kurssille. Niin ja oma opettajat myös. Mä oon tällä hetkellä meidän Fuksi, eli ensimmäisen vuoden opiskelijoiden oma opettaja ja sä oot 4. vuoden, muistanko? Onko ne jo vitosia? Eikö ne on 4, mutta joo, meillä on tämä oma opettajasysteemi, että on sitten jokaisella vuosikurssilla oma opettaja, jonka kanssa voi sitten myös yhdessä pähkäillä näitä niin kuin henkilökohtaisen opintopolun liittyviä asioita. Se on vähän niin kuin luokanohjaaja tai luokanvalvoja lukiossa vaikka. Joo, tuosta vapaasäästyksestä, eli nyt palataan noihin pääsykokeisiin, niin ykkösvaiheessa tosiaan, eli pianolla sointumerkeistä ja itse mukana laulaen ajatuksena, että saat jotakin sointuja tuotettua sieltä ja säästät itseäsi. Mitä kehittyneempää, niin sen parempi, mutta niin kuin sanottu, että valmiuksia testataan. Sitten hieman nuotin lukua myös, eli että pystyt soittamaan sillä lailla, että siinä on melodia mukana siinä sun soitossa ja sitten sointumerkit myös. Ja sitten tuommoinen kevyt soinnutustehtävä, eli että siinä on melodialinja, joka soinnutetaan sinun valitsemillasi soinnoilla. Ja sitten on tosiaan vielä mahdollisuus siihen vapaaehtoiseen instrumenttinäytteeseen. Pelkällä pianolla pärjäät oikein hyvin myös, eli jos se piano on sinun vahvin soitin, niin sun ei ole pakko tehdä vapaaehtoista näytettä toisella säestyssoittimella. Kertooko Katja säveltapailusta? No säveltapailu on sitten sellainen, että se ei ole ehkä semmoinen säveltapailu, mihinkä olet, jos siellä musiikin teorian tunnilla on mahdollisesti ollut, niin ei ole ihan vastaavia, että taaskin testataan niitä valmiuksia. Eli että millä tavalla semmoinen perusrytmiikan hahmottaminen tai melodian nappaaminen onnistuu tai näin. Eli ne on semmoisia hauskoja tehtäviä. Ja sitten, niin kuin sanoin, niin tosiaan 40 pyrkijää kutsutaan kakkosvaiheeseen, ja siellä on melkoinen liuta vielä näitä valmiuksia testaavia tehtäviä. Eli ryhmätuokio ja yksilöhaastattelu. Sä oot monena vuonna ollut siinä, etkö? Joo. Eli lähetetään tämmöinen suomenkielinen artikkeli luettavaksi noin viikkoa ennen, vähän ehkä reilu tai vähemmän siinä paikkeilla, kunhan saadaan tietää, ketkä pääsee toiseen vaiheeseen. Ja luet sitten tämän artikkelin ja sitten sen pohjalta meillä on semmoinen ryhmätuokio. Teidät jaetaan 4 hengen ryhmiin, jossa sitten tähän artikkelin teemaan liittyen teette semmoisen tehtävän sitten, minkä me annamme. Ja sen päälle haastattelemme jokaisen teistä hakijoista. Ja tämän haastattelun pohjaksi olette lähettäneet sitten etukäteen motivaatiokirjeen, missä kerrotte vähän itsestänne ja niistä syistä, miksi haluaisitte päästä meidän koulutukseen. Ja musisointivalmiudet, mä olin viime keväänä siellä ja tulen olemaan tänäkin keväänä siellä. Eli siellä on useampia bändisoittimia ja edelleen, nyt jotenkin tuntuu niin kuin rikkinäistä levyä soittaisi, mutta niitä valmiuksia testataan. Eli älä nosta käsiä pystyyn, jos et ole soittanut rumpuja, tai jos et ole soittanut bassoa, tai jos et ole soittanut kitaraa. On nimenomaan, että mitä siellä saadaan aikaiseksi niillä bändisoittimilla. Ja tosiaan kokonaisuus ratkaisee, että jos yksi alue on heikompi, niin se ei tarkoita sitä, että se koko pääsykoe on mennyt pieleen. Sitten meillä on teoriakoe, jossa, se on semmoinen, joka tehdään kaikki yhdessä, eli siellä on porukka pyrkijöitä samassa tilassa ja kynää ja paperia käyttäen tehtävä koe ja korvia käyttäen siihen tulee jotakin kuunneltavaa. Instrumenttinäytö. Joo, sitten siinä on tuo piano ja laulu. Ja siellä on vapaa-valintainen, eli saat itse valita jonkun itsellesi mieluisen kappaleen, jonka olet mahdollisesti harjoitellut etukäteen. Ja sitten sulle lähetetään
myös yksi ennakkotehtävä, minkä olet sitten siinä valmistautumisaikana sitten ehtinyt treenata. Ja toinen on sitten laulu, eli taas saat ensin valita jonkun itsellesi mieluisan laulun, minkä laulat. Ja sitten on tämä Finlandia, jonka sitten kaikki laulavat. Enää kysyy teoriakokeesta. Kuinka haastava koe kyseessä? Onko perustaso vai syvällisempää teoriaa? Mitähän sitä voisi sanoa? Voisiko ajatella, että se on enemmän niin kuin soveltavaa? Että se ei välttämättä ole semmoinen niin kuin perinteinen teoriakoe. Kaikki nämä osiot on yritetty tavallaan niin kuin rakentaa sen mukaan, että niissä on mahdollisuus pärjätä musiikillisuudella, eikä ainoastaan niillä aiemmilla tehdyillä opinnoilla. Että sä pystyt tekemään sieltä tiettyjä osa-alueita niin kuin omaa musikaalisuuttasi ja musiikillisuuttasi hyödyntäen. Minkä tasoinen olisi tuon pianon vapaavalintaisen läpikirjoitetun biisi hyvä olla? Sanoisin, että arvostamme sitä, että vaikka se olisi, miten mä nyt sanoisin, jos harjoittelet korkeatasoisen biisin ja esität sen huonosti, niin se ei ole hyvä. Vaan mieluummin, että vaikka semmoinen helpompi biisi, jonka osaat todella hyvin, niin siitä saat enemmän pisteitä, kuin että yrität itsellesi liian vaikeaa. Eli sanoisin, että semmoinen, mikä tuntuu niin kuin, sitä omaa tasoa vastaavalle, ja se, että sä niin kuin osaat sen niin hyvin kuin mahdollista. Eli ei kannata liian vaikeita ottaa, koska se on jännittävä tilanne. Vaikka me yritetään tehdä siitä mahdollisimman mukava siitä tilanteesta, ja me ollaan hakijan puolella, mehän toivotaan teitä meille koulutukseen, että me ei siellä nyrpistellä nurkassa, mutta siis, että ainahan se on jännittävä tilanne. Niin mieti sitä, että se on semmoinen, että mikä sun on mukava soittaa, että se ei ole silleen niin kuin nenä just vedenpinnan yläpuolella. Ja suosittelen myös esittämään näitä pääsykoebiisejä vaikka vanhemmille tai kavereille tai jollekin. Eli ennen sitä pääsykoetta, että opit sietämään sitä jännityksen tunnetta, kun sä esität sen jollekin toiselle. Kyllä. Eli tässäpä nämä ykkösvaiheen ja kakkosvaiheen pääsykokeet. Niin kuin huomaat, niitä on melko paljon noita osioita, mutta älä ajattele niitä semmoisena prässinä, että kuka tästä suppilosta läpi pääsee, niin on voittaja, vaan siis nimenomaan, että testataan monipuolisesti, koska meillä kaikilla on erilainen tausta, niin että ideana, että jokainen pystyisi näyttämään niitä omia vahvuuksia jossakin osiossa. Aika harvinaista on, että kaikissa noista niin kuin loistaisi tasavahvasti, vaan että joku niistä on varmaan se sun bravuuri sitten, tai jotkut. Okei. Joo, tosiaan te olette kysellytkin tuossa ja pistäkää edelleen kivasti keskustelua virtaa tässä, niin laittakaa vaan me reagoin noihin kysymyksiin sitä mukaan, kun niitä tulee. Matilda pistääkin sieltä heti syöttöä lapaan. No niin, ja Katri kans. Tarkoittaako pianon läpikirjoitettu kappale sointuja vai sointuja plus nuotteja? Eli läpikirjoitettu tarkoittaa sitä, että siinä ei ole sointumerkkejä, vaan siinä on diskanttiavain, oikean käden nuotit ja sitten bassoavain, vasemman käden nuotit. Ja ne soitetaan suoraan nuoteista. Eli se on vähän niin kuin vastakohta ikään kuin tälle vapaalle säästykselle. Ja Katri kysyy siellä, että onko kova jännittäminen este opiskelemaan pääsy? Ei missään nimessä ole este. Me ollaan melkoisen määrän hakijoita nähty tässä vuosien aikana. Tunnistamme jännityksen. Tiedämme itsekin, mitä jännitys aiheuttaa. Olemmehan itse käyneet sen mankelin ja esiinnymme jatkuvasti itsekin. Tiedämme, mitä esiintymisjännitys on. Että ei ole este pääsylle, jos pystyt jollakin tavalla näyttämään sen, niin kuin sen sun taito. Sitten kyllähän me tietysti tarvitaan se jonkinlainen tuotos sieltä, että jos nyt ei pysty laulamaan, niin sittenhän me ei voi tiedä, miten sä laulat. Tai jos et pysty soittamaan ollenkaan, niin sittenhän me ei kuulla sitä. Mutta jos sä saat niin kuin itsestäsi jotain ulos, niin josta me saadaan kiinni, että ootko sä sen tehtävän ymmärtänyt tai osannut jollakin tavalla, niin este ei missään nimessä ole se jännitys. Kaikkia jännittää. Niin, juuri että eikä meissä semmoista olekaan, ketä tuo ei jännittäisi jonkun verran, mutta että yrittää jotenkin pitää sen verran paketti kasassa, juuri niin kuin sanoit. Niin, ja muistakaa, että me ollaan teidän puolella, me halutaan teidät tänne. Joo, näin on. Me halutaan nähdä se hyvä. Viime kevään pääsykokeita kun muistelen, niin kyllä siellä hymyä ja nauruakin tuli. Ja pyrkijät istuskeli tuossa kahviossa, minkä kohta näette, niin istuskelivat kahviossa keskenään ja juttelivat, että miten meni ja mitä te teitte siellä. Ja
Ja sitten täällä taisi olla opiskelijoitakin, eikö ollutkin? Näitä meidän nykyisiä opiskelijoita oli täällä tsemppaamassa, että tukemassa pyrkijöitä. Eli kaikki ymmärtää sen, että se voi jännittää, mutta että me tehdään kaikkemme, että se ei nousisi esteeksi pelkästään. Minkälainen versio Finlandiasta? Tämähän oli laulussa, eikö ollutkin? Joo. No se versio, mikä Sibelius on säveltänyt. Eli sieltä nuotista harjoittelet sen melodian tai kuuntelemalla harjoittelet sen melodian ja sanat. Niin sillä mennään. Ei mitään jotakin transe-versiota Finlandiasta, vaan se Sibeliuksen säveltämä ja kirjoittama. Ja ihan perinteinen se. Joo, kyllä, Finlandia-hymni. Mä haluaisin kuulla sen transe-version. Joo. Saako olla taustanauhoja? Mitenkäs tässä oli? Oliko se niin, että siinä oli jommassa kummassa vaiheessa oli ilmansäästys ja oliko toisessa, että oli säästys? Katsotaanpa. Tuliko se täällä ilmi? Laulu ulkoaikulla sen sekassa vaiheessa. Eikö se ole vasta tokassa vaiheessa, niin. Kun se on? Joo. Okei. No mitähän se säästys oli, koska meistä ei kumpikaan ole siinä osiossa. Meistä kumpikaan ei ole siinä, niin en osaa sanoa, mutta meillä tulee siis aina ohjeet, hyvin tarkat ohjeet hakijalle kyllä. Että joskus on meillä ollut, niin koska olen ollut itse säästämässä laulajaa, niin silloinhan voisi ajatella, että se taustanauha voisi olla mukana, mutta nyt en osaa sanoa, koska meistä kumpikaan ei siinä ole, mutta siitä tulee ihan varmasti tarkat ohjeet. Ja nyt kun tämä kysytään, niin nythän me osataan vielä huomioida tämä siinä hakuohjeissa, että siinä varmasti lukee se, että voiko taustanauha olla. Kirjoita ylös itse. Kirjoitetaan ylös saman tien. Sitten voitaisiin mennä ihan kentälle, eli minkälaista musaopen työ on. Haluaisitko avata otetaanko semmoiset pikkutarinat ihan meistä molemmista, että minkälaista se meillä oli se kenttätyö, ja Terhi on meillä kanssa linjoilla. Päästetään hänet tuossa kohta ääneen, mutta mahdollisimman laajasti, että saataisiin erilaisia tarinoita. No siis mä olin tosiaan siellä erityiskoulussa, opetin lähinnä yläluokkalaisia, 7-9-luokkalaisia ja tykkäsin ihan valtavasti, siis opettaa varsinkin kun erityiskoulussa oli aika pienet luokat tai siis ryhmät, että mä kyllä tykkäsin siitä ensinnäkin siitä vapaudesta, eli musiikinopettaja yleensä ainut musiikinopettaja koulussa, jos ei ole sitten jollakin painotetussa koulussa, niin sitähän saa niin kuin toteuttaa sitten omien vahvuuksien mukaan ja totta kai opetussuunnitelmaa seuraten, mutta siis, että voit niitä omia vahvuuksia käyttää. Ja musta se oli tosi palkitsevaa. Musiikki on mieluinen oppiaine suuremmalle osalle, eli siinä mielessä meillä on niin kuin valttikortti, kaikki kuuntelee musaa. Suurin osa ihmisistä kuuntelee musaa, eli sulla on aina joku naru, mistä sä voit vetästä, että sä saat oppilaat motivoitumaan. Eli sanoisin, että se oli tämä plussa. Ja omaan taustaani muistelen, niin olin tosiaan 11 vuotta koulussa opettajana. Mulla on itsellä, kun puhuttiin näistä vahvuuksista, niin mulla on bänditausta, eli on kierrellyt pitkin Suomeen nuorempana bändien mukana, ja se oli kyllä varmastikin se tavallaan niin kuin linssi, minkä läpi toki me tehtiin paljon muutakin siellä, mutta että bändi soitto soi ja laulu raikas hyvin useilla tunneilla, ja pyöriteltiin bändikerhoja ja käytiin kilpailussa oppilaiden kanssa, saatettiin käydä vaikka omalla autolla jossakin kilpailussa, ja se juhlien järjestäminen. Mulla oli semmoinen rehtori, joka sanoi, että kouluvuoden aikana tehdään yhtä sun toista, mutta se mikä sieltä jää mieleen, niin on ne juhlat. Ja onhan ne jonkunlaisia tähtihetkiä, ne joulujuhlat ja kevätjuhlat. Aina tietenkin, kun ne NS-tähtioppilaat siellä, semmoisia kokeneita soittajia ja varmoja esiintyjiä, ja kun ne pääsee liekkeihin, niin sehän on aivan upeaa, mutta jotenkin kyllä mä sanoisin, että ehkä vielä vahvempia muistijälkiä jäi itselle niistä vuosista, niistä oppilaista, jotka niin puhkes kukkaa. Saattoi olla joku ihan umpiujo tai sulkeutunut oppilas, joka sitten vaikka 9-luokan kevätjuhlissa lauloi 1 tai 2 riviä mikkiin sooloa ja veet oli silmissä monta kertaa. No semmoinen ammatti. Siinä saa jotenkin niin kuin
se ympäristö tarjoaa säännöllisesti mahdollisuuden liikuttua sen oman työnsä äärellä ja niistä oppilaista tuolla tavallaan. Liikuttua niin omasta laulusta. Niin, joo, niin just. Vitsi mä vedin hyvin. Joo. Oletteko kokeneet musiikinopettajan työn monipuoliseksi työksi? No todellakin, että ei ole samanlaista päivää. Että tokihan siinä alkaa ammattitaidon ja vuosien myötä tulla sitten semmoinen niin kuin rutiini, mikä on siis hyvä asia siinä mielessä, että sun ei tarvitse kaikkea aina suunnitella uudestaan, että tiedät, mitkä hommat toimii, mitkä on motivoivia tehtäviä, mistä oppilaat tykkää. Ja nimenomaan siinä voi sitten, riippuen tietysti koulusta, mutta voi nimenomaan sitä musiikkia voi hyödyntää monessa tapahtumassa. Ja jos tiedän kouluja, jossa on vaikka tämä musateknologia vahvasti läsnä, Merikosken lukiossa ainakin on ollut, niin sitten tavallaan tehdään omia prokkiksia siitä. Eli tavallaan, että sä pystyt sitä hyödyntämään sitä omaa. Että kyllä mun mielestä se on monipuolista. Mutta mikä tahansa työ hän voi käydä jossain vaiheessa tylsäksi, jos ei itse niin kuin, tavallaan halua uudistua. Luoda nahkansa uudestaan. Niin, ja sitten sehän oli, että ainahan sun pitää olla kärryillä siis nykymusasta, jotta sä oot niin kuin, uskottava musiikinopettaja, niin kyllä sun ne soittolistat on tunnettava. No, mä oon kyllä huomannut, että mulla on käynyt siinä mielessä vähän niin kuin päinvastoin, että kun mä tulin koulumaailmasta tänne yliopistoon, se ei samalla tavalla, kun me opiskellaan eri tavalla kuin koulussa täällä, niin että kyllä mä silloin olin paremmin niin kuin päivän biiseistä pinnalla, kun mä Junnujen kanssa olin siellä koulumaailmassa. Okei. Että noinkin sitten. Ja sitten mitä puhuttiin tästä rutinoitumisesta, niin musiikkiaineen opettaja, niin mullakin oli semmoisia vuosia, että saattoi olla 7-luokkia 8 kappaletta. 8 7-luokkaa, mikä tarkoittaa, että mä pidän saman tuntisuunnitelma 8 kertaa viikossa. Mutta toden totta, siinä oli joka tapauksessa 8 erilaista tuntia. Että porukat vaihtelee, porukatten koot, porukatten dynamiikat, minkälaisia oppilaita siihen sattuu, niin niistä tunneista tulee erilaisia, vaikka ne paperilla olisikin sama tunti. Ja mä kyllä opin nauttimaan siitä niiden vuosien aikana siitä, että kun tietää itsekin jo se, että jos sä pidät sen tunnin ensimmäisen kerran ja sä pidät sen saman tunnin 8. kerran, niin on siinä itsekin kehittynyt jo sen saman tunnin pitämisessä. Ja sitten vielä vuodesta toiseen, että toisaalta uudistaa opetusta, mutta niin kuin Katja tuumasi, että tämä oli hyvä, tämä pidetään ensi vuonnakin. Ja just tosiaan se jotenkin hioutuu paremmaksi ja paremmaksi. No, kai se on sitä ammattitaitoa. Se on sitä ammattitaitoa, sä opit tuntemaan myös oppilaita ja sulle tulee semmoinen tuntosarvet kasvaa, että miten oppilaiden kanssa kannattaa toimia. Ja ehkä miinuspuolena sitten on ainakin itsellä tuli se, että sitä kuuloa pitää suojata. Eli tämä työ on semmoista, että tässä sitä ääntä tulee. Eli se on semmoinen, että sitten huomaa, että päivän jälkeen voi olla pikkusen silleen. Joo. Ja jos itseäni testasin kuulon, eikä ollut kuulovaurioita tullut, että se on huomioitava asia ilman muuta. Että joo, esimerkiksi kyllä. Vaikka niin kun, käyttääkö sähkörumpuja vai akustisia rumpuja ja minkälaiset pelisäännöt on luokassa. Ja että se täytyy itse rakentaa se työrauha sinne luokkaan. Että se vaikuttaa kyllä monella muullakin tavalla työhyvinvointiin kuin pelkästään se kuulohuollon näkökulma. Pääsettäisikö me nyt Terhi ääneen? Terhi on siellä kentällä niin kuin ehkä parempi puhumaan näistä asioista kuin me tällä hetkellä. Hyvä idea. Tosiaan mukava nähdä teitä ja kiva olla täällä mukana. Mä oon tosiaan Latvalan Terhi ja musiikin opettaja ammatiltani. Asun Kurikassa ja työskentelen Kurikassa yhteiskoulussa ja lukiossa, eli opetan peruskoulussa 7-9-luokkalaisia ja sitten lukiossa vielä on lukiolaiset. Tällä hetkellä olen vielä hoitovapaalla kotona, mutta sen verran on tatsia nyt hommaan, että kävin tuossa sijaistamassa sijaistani 2 viikkoa, niin juuri 2 tässä edellistä viikkoa, niin olen sillai taas ihan mukana hommassa. Onko sä siellä sun omassa musaluokassa nyt? Mä oon täällä omassa musaluokassa, että mä tulin tänne inspiroivaan ympäristöön. Ja tosiaan muuten tässä vaiheessa pitää sanoa, että ilokseni katsoin, että täällä on ainakin yksi tuttu-nimi linjoilla. Tosi kiva juttu, terveisiä tutuille ja kaikille muillekin. Mutta tosiaan on täällä nyt omassa musaluokassani, tai meidän musaluokassa täällä lukion puolella uudella kampuksella. Minkälaista se sun työ ja arki on, jos kerrot ihan, että minkälainen tyypillinen kouluviikko tai koulupäivä on? Millaista mun työ on?
No ensinnäkin se on superkivaa. Mä tykkään työstäni tosi paljon. Musaopen työ on vauhdikasta ja se on vaihtelevaa. Että vaikka se on kliseistä se, että mikä päivä ei ole niin kuin samanlainen, niin se kyllä todella pitää paikkansa. Päiviin mahtuu tosi paljon musaa, ihan peruskasvatustyötä, paljon kohtaamisia nuorten kanssa, kivoja työkavereita, mukavia tiimejä ja yhteistyötä. Se on musta myös tosi tärkeää ja huippua. Sitten on ihan sitä tuntien valmistelua, sointulappujen tekemistä, sovitusten tekemistä, soitinten virittämistä, tapahtumien tuottamista, konserttien järkkäilyä ja jännittämistä ja semmoista. Eli jännittäminen jatkuu sielläkin sitten siellä. Kyllä, joo, ei se näihin pääsykokeisiin, se ei varmasti tule loppumaan. Se on hyvä, se pitää virkeänä. Kyllä. Me oltiin yhtä aikaa opiskelijana tosiaan silloin vuosia sitten. Ja tämä mihin nämä linjalla olijat on nyt pyrkimässä mahdollisesti, niin minkälaisia eväitä sä sait näistä vuosista tässä talossa tuohon kenttätyöhön, mitä sä nyt sitten teet? Joo, siis ne oli semmoisia, niin kuin niiden pitääkin olla niiden opiskeluvuosien, niin kasvun vuosia siihen niin kuin sitä musiikin opettajan ammattia varten. Ja koulutus oli hirveän monipuolinen, että sai kehittää sitä omaa muusikkoutta ja laajentaa niitä omia niin kuin musiikillisia taitoja, kun me kaikki tullaan niin kuin hyvin erilaisista lähtökohdista ja on ne omat vahvuudet, mistä Katja ja Pietu tuossa puhuivat jo, niin sai niin kuin kehittää sitä muusikkoutta ja sitten lähteä niin kuin kohti sitä opettajuutta siinä, että antoi paljon eväitä. Ja sitten tosiaan, kun päästiin jossain vaiheessa harjoitteluihin, niin ne antoi ihan tietenkin semmoista suoraa osviittaa. Ja edelleenkin yli 10 vuoden niin kuin jälkeen, niin kyllä on käytössä, niitä on huolella tehty niitä tunteja, niin sieltä on parhaat myöskin vielä sitten edelleen käytössä. Koitko sä, että sä olit NS valmis opettaja, silloin kun maisterin paperit oli kourassa ja sä vertaat siihen, minkälainen sä nyt oot, niin onko se kasvu jatkunut siellä kentällä vai onko se ollut aika samankaltaista kuin se oli vaikkapa niissä viimeisissä harjoitteluissa? Joo, ehdottomasti tosi paljon on niin kuin kasvu jatkunut ja se jatkuu edelleen. Ja se on tämän työn niin kuin yksi paras niin kuin puoli, että se työ opettaa koko ajan ja koko ajan saa itsekin tehdä oivalluksia siitä, että miten tätä työtä pitäisi tehdä, miten sitä musiikkia kannattaisi opettaa ja just näille oppilaille ja tämän tyyppisille oppilaille. Ja se on niin kuin se yksi niin kuin ihan timanttinen juttu tässä. Niin, eli ei tarvi edes olettaa olevansa valmis. Saatikka tänne hakiessa, kun sitä ei ole vielä täältä valmistuessakaan, että ihan samat kokemukset mulla on kuin Terhillä, että kun sinne työhön sitten meni, niin kylläpä se työ sitten opetti, sanotaanko näin. Kun muistelee jotakin ensimmäisiä tunteja, mitä on kentällä pitänyt, onhan ne ollut aika noloja varmasti. Joku pitää olla sunkin ensimmäiset. Niin, että pitää tehdä ne ensimmäiset tunnit totta kai. Niin. Mä oon ajatellut, että nuorena, tai silloin ihan alkuvaiheessa niin kuin tosi paljon sit varmaan sai anteeksi sillä niin kuin älyttömällä innolla, millä niin kuin teki sitä hommaa. Niin. Ja ei sitä varmaan silloin itse jotenkin ajattelekaan, että tai siis tosiaan, että sä myöhemmin vasta pystyy analyyttisemmin miettimään sitä, kun katsoo omaa polkua taaksepäin, että minkälainen opettaja on ollut silloin kun aloitti sen työn. Kyllä. No mitkä sun työn semmoisia haasteita on, että vai onko niitä? Joo, totta kai on niin kuin haasteita. Ehkä mä oon tämmöinen, että mä katson aika tämmöisten jotenkin, mä vaan tykkään niin paljon, että niitä on jotenkin vaikea löytää, mutta totta kai niitä haasteitakin on ja ryhmät saattaa olla erilaisia. Meidän aine on niin kuin tällaisen, jos puhuitte työrauhasta tekin siinä, niin sen semmoisen työrauhan ja ryhmän hallinnan ja sen, että äänen voimakkuudet ei kasva liian korkeiksi, niin tietysti tällaisia haasteita on ja tietysti oppilasaineesta on monenlaista, että tietysti niitä haastaviakin tilanteita tulee, mutta nekin kuuluu tähän työhön. Haluatko sä avata, puhutaan vielä vaikka tuosta työrauhasta, niin miten sä ihan konkreettisesti, miten sä pidät 25 teini-ikäistä näpeissäsi? No tietysti tunnit pitää olla sillä lailla niin kuin hyvin valmisteltuja
että itse tietää, mitä ollaan tekemässä. Tilat pitää olla siinä kunnossa, että mun ei tarvitse alkaa säätämään kauheasti mitään sen oppitunnin aikana, vaan että ne on pelikunnossa niin sanotusti sillä hetkellä. Luodaan yhteiset säännöt ja sitten tietysti semmoisella, miten se nyt sanoisi, semmoisella hyvällä meiningillä, että koitetaan luoda sitä hyvää yhteishenkeä, että siellä niin kuin pysyttäisiin, kaikki jotenkin pysyisi siinä asiassa ja näin. Niin. On kyllä semmoinen, minkä mä jaan kanssa, jonkunlaista semmoista tavallaan niin kuin nuorella tanssia sen välillä, että siellä on hyvä meininki ja ihmiset, oppilaat uskaltaa heittäytyä ja lähteä mukaan siihen hommaan, mutta toisaalta sitten kuitenkin, että mopo ei lähde keulimaan. Kyllä, rajat kuitenkin. Ja ne rajat ja ne säännöt itse aikana niin tein yhdessä oppilaiden kanssa. Eli sitten semmoinenkin, että kyllä täälläkin koulutuksessa annetaan sitten niitä keinoja siihen, just tuohon, mistä Terhi puhuu, tähän ryhmähallinnan ja näitä keinoja, että nekin on opeteltavissa. Ja toki se työkin opettaa sitten. Joo, näin. Sulla on tosiaan vuosikymmen polkua takana ja varmaan useampi vuosikymmen edessä. Osaatko tässä kohtaa sanoa, että onko joku ollut tavallaan yllättävää? Mietitään meidän porukkaa tässä linjoilla nyt, jotka miettii, että lähteekö tälle samalle puolelle. Onko joku asia, sekä positiivisesti että sitten negatiivisesti, niin onko joku asia yllättänyt sinua tässä ammatissa? Ehkä no työ on niinku ollut aika lailla sellaista niinku odotusten mukaista, että tämä on ollut mun semmoinen unelma-ammatti tuolta yläkouluajoista, että mä silloin jo vähän silloin oli vielä valintaoppaat paperisia ja tämmöisiä, niin olen tutkaillut, että ei vähän kivan näköinen niinku koulutus, että tämä voisi olla semmoista, mitä mä haluaisin tehdä. Että mulla on ollut jotenkin aina semmoinen odotus, että tämä on kivaa työtä, ja ne odotukset on kyllä niinku täyttyneet, että osasin odottaa, että työ on kivaa, mutta se on silti ylittänyt ne odotukset. Entä sitten löytyykö sitä kolikon kääntöpuolta? Onko joku semmoinen asia, mitä et osannut odottaa? Ehkä ei tule nyt juuri sellaista niin kuin mieleen. Joo. Mulla oli, saanko mä sanoa? Joo. Siitä on kyllä aikaa, kun olin itse siellä koulussa, mutta mä muistan, että se musiikki herätti vahvasti tunteita. Eli tavallaan musiikin opettajana piti olla ehkä silleen hereillä myös silleen, kun nuoret kokee sen musiikin hyvin vahvasti, mikä on siis vahvuus, mutta siis sillä tavalla, että enpä arvannut, että mä joudun tavallaan silleen olemaan myöskin herkillä niiden nuorten, niin kuin, että mitä tunteita se musiikki saattaa herättää. Ja se oli mulle semmoinen uusi asia. Joo, tuo oli hyvä pointti kyllä. Joo, ja niin kuin puhuin tästä liikuttumisesta, että niin opettajissa kuin oppilaissakin sitten. Niin, ja ehkä tämä on niin kuin myös se työn suola, siis, että kaikki me tykätään musiikista, niin sitten me saadaan sen musiikin parissa olla, ja se merkittää meille paljon. Ja se nimenomaan herättää meissäkin tunteita, ja sen takia me iloitaan siitä, kun se herättää oppilaissakin tunteita, ja saadaan jakaa niitä kokemuksia yhdessä. Ja vielä kuukausipalkalla. Ai niin, tästä saa rahaakin. Niin, se taitaa olla aika harvoja niin musiikkialan ammatteja, joista saa niin kuin tavallaan säännöllistä varmaan kuukausipalkkaa. No saadaan sinfonian soittajatkin. Joo, no siis on totta kai muitakin, mutta että tai ensimmäisenä tuli mieleen, että kun itsellä on bänditausta, että vaikka jos alkaa pyrkii artistiksi, niin se on mahdollista, mutta että tavallaan jotenkin selkeämpi polku on tässä tarjolla. Niin, ja varmaan parempikin palkka kuin muusikolla. Opettajan palkka kuitenkin, kun on yliopistokoulutus. Okei. Mitäs Terhi on meiltä opettajan lomista? No sanotaanko, että ihan mukavan mittaiset. Mutta kyllä niitä toisaalta tarviikin. Että kyllä sitä niin kun, vedetään aika täpöllä ne viimeiset viikot. Että kyllä siinä niin kun tarviikin sen semmoisen palautumisen sitten jaksaa taas aloittaa uudella innolla. Että kyllä se on aina sitten hieno hetki myöskin, kun ne koulut alkaa elokuussa, saa uuden OP-kalenterin. Ja tuosta tuli mieleen, että kyllähän siis musiikinopettajan työhön kuuluu muutakin kuin vain se opettaminen. Eli sittenhän on arviointi ja sitten juuri nämä juhlat ja
tästä kalustosta vastaaminen ja siis varmaan muitakin vastuita voi tulla kouluyhteisössä osana sitä työyhteisöä. Eli tavallaan, että se opettaminen on tietysti varmaan se päätyö, mutta että siihen liittyy paljon. Tosi paljon työtä. Niin on. Onko vielä jotakin, mitä haluaisit, mitä ei ole tullut tässä nyt esille, niin haluaisit itse sanoa tästä työstä taikka näille ihmisille, jotka miettii tätä tulevana ammattia? Siis en tiedä, onko tämä nyt tullutkin sillä, mutta tuossa kirjailin vielä just vaikka näitä parhaita juttuja, niin kuin mikä tässä työssä mun mielestä on niin kuin parasta. On jotenkin yhdistettynä ne musiikki ja ihmiset. Ja se on jotenkin ihan parasta, että saa niin kuin päivittäin tehdä sen musiikin parissa just töitä ja nuorten parissa. Ja heistä tulee tosi niin kuin tärkeitä niistä oppilaista ja opiskelijoista. Ja jotenkin se on niin hienoa seurata sitä kasvua. Ja jotenkin kun on oppilaita ja opiskelijoita niin kuin hyvin erilaisista niin kuin musiikillisista lähtökohdista saanut opettaa, että osa on pitkällä, niin sitten on hienoa niin kuin auttaa eteenpäin ja antaa semmoisia vinkkejä, että hei, sä voisit tehdä tämä vielä tällä tavalla, niin sä saisit tähän vähän lisää näin. Ja sitten toisaalta niin kuin mua aina sykähdyttää se, että osa tarttuu soittimiin ehkä niin kuin silleen, niin kuin säännöllisesti ja enemmän niin kuin ensimmäisiä kertoja ehkä. Et voi olla, että alakoulussa on soitettu ja näin, mutta sitten yläkoulussa kuitenkin se on viikoittaista ja on hyvin kaikille niin kuin kaikkia välineitä. Niin sitten jotenkin se, että tulee se oivallus siitä, että hei, että mähän osaan soittaa ja tää on kivaa ja näkee sen intensiivisen katseen, kun seuraa taululta, että missä mennään, että pysyy mukana tässä soitossa, mitä nyt milloinkin ollaan soittamassa. Ja sitten toisaalta on nämä ihanat vilpertit, jotka sitten saattaa hyvinkin saada sieltä puolelleen ja huomata, että hei, että tämä tyyppihän on keskittynyt tämän tunnin ajan soittamiseen, että se seuraa kanssa silmä kovana, että missä mennään ja sitten on hienoa laittaa Vilmaan merkintä, että soitit hyvin bändissä mukana tai löysit taitavasti sointuja tai muuta, niin se on se on sitä kans niitä liikuttumisen hetkiä, mistä puhuttiin tuossa, mitkä on tosi huippuhetkiä. Eikö se ole niin, että se voi olla jollekin oppilaalle ainut tunti viikossa, milloin hän pääsee niin kuin loistamaan tai olemaan positiivisella tavalla esillä? Just näin, että saa niin kuin niitä eri vahvuuksia ja löytää itsestään niitä uusia puolia ja semmoista vahvistaa, se musiikin opetus voi vahvistaa semmoista niin kuin ryhmään kuulumista ja osallisuuden kokemista. Niin ja monet nämä taide- ja taitoaineet on sitten semmoisille tekijätyypeille hyvä, että joille voi ne lukuaineet olla haastavia, niin sitten tämmöinen toiminnallisuus niin toimii sitten sellaisille oppijoille paremmin. Kyllä. Haluatteko linjoilta kysyä vielä Terhiltä jotakin? Aletaan päästämään Terhiä tuolta. Meiköhän sä opettajahuoneeseen kahville, vai mitä sä teet, kun sä et ole tänään töissä siellä? Joo, hetken aikaa tässä pyörin ainakin. Joo. Mutta hei, suurkiitos Terhille. Kiitos Terhi. Kiitos, oli ilo olla mukana ja kiva kuulla sieltä vähän niin kuin mukon kuulumisia tässä tälleen samalla. Joo. Mahtavaa, että pääsit mukaan ja kaikkea hyvää tähän alkavaan kevään. Kiitos samoin ja kaikille tänne kanssa. Oikein mukavaa kevään alkua. Me nähdään sun kanssa mahdollisesti kesällä, kun meillä on semmoisia vuosikurssitapaamisia melkein joka vuosi. Joo, ehdottomasti. Yes. No niin, heippa. Kiitos. Moi moi. Tässä oli muutama kysymys aiheeseen liittyen. Eli tässä on, työn kuvasta tietenkin voisi puhuakin. Ja tässä on heti meissäkin on kaksi hyvin erilaista tarinaa. Täällä on kysytty, meneekö valmistuneet oppilaitoksiin töihin vai pitääkö esimerkiksi omia kitaratunteja? Sitten toinen kysymys, minkälaisiin tehtäviin musiikinopettajana voi työllistyä oppilaitosten lisäksi? Eli esimerkiksi jonnekin muualle musiikkialalle. No, omasta puolestani voin esimerkiksi kertoa, että miten mä päädyin musiikinopettajaksi. Niin mä aloitin sillä tavalla, että mä aloin antamaan yksityisiä pianotunteja. Ihan tavallaan NS-ummikkona, että mä koin, että mulla oli jotakin opetettavaa siinä
jo ennen kuin rupesin musiikinopettajakoulutukseen, ja itse asiassa se työ jatkuu edelleen. Eli se on täysin mahdollista, että sä voit antaa niitä yksityisiä kitaratunteja esimerkiksi tämän työn rinnalla, ja monet tiedänkin semmoisia opettajia, jotka tavallaan saattaa koota, että heille rakentuu pikkuhiljaa semmoinen tavallaan niin kokonaispaletti, että he voi olla jossain koulussa jonkun ajan viikosta, sitten heillä saattaa lisäksi olla vaikka yksityisiä soitto-oppilaita. Ja sitten on lukuisia muita polkuja kanssa. Kyllä, ja siis mulla on perinteinen musiikkiopistotausta, ja pianoa intensiivisesti treenasin lukio 3 asti, ja sitten vuoden haahuilin, ja sitten hain tänne yliopistoon opiskelemaan, ja sitten on tosiaan sitä musiikinopettajan työtä tehnyt, mutta haluaisin ehkä tuohon yhteen kysymykseen vastata, missä puhutaan noista muista työllistymistä mahdollisista. Meillähän nyt kuitenkin ollaan jotenkin päädytty molemmat tähän musiikin opettamiseen. Mutta tämähän on hyvä peruskoulutus moneen muun vaikka kulttuurialan työhön. Eli meidän Oulun Sinfonia Intendentti on tällä hetkellä meiltä valmistunut, tai tämä kulttuuripääkaupunki Oulu 2026 johtaja on meiltä valmistunut musiikinopettaja. Eli se kulttuurialalla on paljon sellaisia töitä, mihinkä tästäkin koulutuksesta saa valmiuksia. Eli minusta tämä on aika hyvä semmoisen musiikin ja kulttuurialan koulutus myös. Ja tosiaan, jos luokkatyö itsessään ei ole se ykkösjuttu, tai että voihan se on, että sä käyt siellä ja sitten saat päätyä jonnekin muualle, mutta että kasvatustieteen maisterin ylempi korkeakoulututkinto, niin sehän on ihan kovaa valuuttaa jo ihan sinälläänkin. Taika kysyy, että pystyykö musiikinopettaja opettamaan pelkästään lukiossa. No sanoisin, että pystyt, jos on hyvät tähdet kohdilla, että esimerkiksi Madetyön musiikkilukio on semmoinen, missä musiikinopettaja opettaa vaan lukiossa, eli varmaan näissä erikoislukiossa. Ja sitten jos sattuu semmoinen kombo, että sulla on lukioita, ehkä useampi lukioita, mutta itsessään lukion se musiikin oppimäärä ei taida riittää ihan siihen ainakaan niin 100% tuntimäärään, että jos sä oot, niin kuin, koska lukiossahan se on vaan nyt pakollinen se yksi kurssi ja sitten on ne valinnaiset. Joo, ja se 100% työmäärä tarkoittaa siis käytännössä 21 45 minuuttista tuntia viikossa on perusasteella. Onko lukiossa maksuperän pieni, muistanko oikein? Näin. Okay, joo. No. Tiedä sitä, mutta siis periaatteessa pystyt, jos pääset vaikka musiikkilukioon tai 2 lukion kombo, että 2 lähekkäisessä lukiossa opetat musiikkia, niin sitten saat varmasti täydet tunnit. Sitten kysytään työllistymisestä. Löytyi Oulun yliopiston nettisivulta tuosta linkistä löytyi tuommoinen tieto, että 3% musiikinopettajaksi meiltä valmistuneista on työttömänä. En tiedä, minkä aikainen tilasto tämä on, mutta että tuommoinen fakta löytyi sieltä. Ja sitten vielä, kun miettii näitä työnkuvia, niin 72% on työllistynyt kunnalle tai kuntayhtymälle. Eli se tarkoittaa varmastikin, että nämä 72% on siis todennäköisestikin koulussa töissä. Mutta tuostakin nyt näkee jo, että 4/4 tekee jotakin muuta. Että se ei ole ainut paikka, mihin tältä valmistutaan. Sitten yksi polku on tietenkin myös yrittäjyys. Mulla on itselläkin se aika vahvana tämmöisen tukijalkana tässä niin kuin rinnalla. Että voi just tosiaan antaa soittotunteja tai keikkailla, tehdä opetusmateriaalia, että ne voi olla, että meillä on paljonkin sellaista porukkaa, jotka keikkailee tai meiltä valmistuneita, niin että se voi olla osa sitä työllistymistä myös sitten. Ja mehän ei tiedä, mihin suuntaan tämä maailma vielä muuttuu, eli tavallaan tässäkin voi olla tässä musiikin saralla vielä sellaisia työmahdollisuuksia ja yrittäjyysmahdollisuuksia, mitä me ei vielä edes hoksata. Kyllä. Sitten vielä viimeinen kysymys. Tämän jälkeen me itse asiassa taitaa jalkautua tuonne käytävälle. Mä luulen, että meillä on opiskelijoita siellä, mutta kysytään se ihan palkasta kerta kaikkiaan. Sehän tulee aika usein esille ja mä ajattelin, että no hitto, mulla on silloin kun olin vielä jokunen vuosi, pari-kolme vuotta sitten koulussa töissä, niin ne viimeisimmät palkkalaskelmat, niin mä blurrasin sieltä nämä henkilötiedot ja pankkitilinumerot ja tämmöiset, mutta että näette ihan, että miten se rakentuu se opettajan palkka esimerkiksi. Ja jokaisen palkkalaskelma on erinäköinen. Ja kun mä näytän sen tässä, niin näette, että siinä on melkoinen määrä rivejä. Eli siellä on noita tavallaan osioita tosi paljon. Tuolla ylhäällä oli just se 100% tarkoittaa tosiaan, että sulla on 21 tuntia viikossa. Mulla oli 20 tuntia viikossa tunteja, niin se prosentti silloin tuommoinen. Tunteihin lasketaan myös, mulle tuli yksi viikkotunti siitä, että järjestetään niitä juhlia läpi vuoden.
että sitä ei näkynyt lukkarissa. Sitten esimerkiksi jos olet luokan ohjaaja, siitä tulee muistaakseni olikohan 1 vuosiviikkotunti myös. Eli tavallaan, että ne ei kaikki ole lukkarissa olevia tunteja, mitkä tuon palkkausprosenttiin tulee. Sitten on se ihan NS-peruspalkka. Okei, se jää tuonne alle piiloon, mutta se on se NS-peruspalkka. Ja sitten kertyy ikällisiä. Mitä pidempään sä teet töitä musiikinopettajana, niin palkka nousee ihan vähän niin kuin automaattisesti. Se oli, muistankohan rimpsun vielä, 5, 8, 10, 15, 20 työvuotta. Niin noitten kohdilla tulee aina uusi pomppu tuohon palkkaan. Mäihin saadaan näköjään 3 ikälisää. Sitten on tätä soitinhuoltoa. Mä pyöritin semmoista tieto- ja viestintätekniikan tiimiä, niin siitä tuli kuukausipalkkaa jonkun verran. Juhlien järjestäminen. Se olikin tuossa erikseen vielä. Se ei ollutkaan noissa tunneissa. Ja sitten mä pidin bändikerhoja, niin niistä on kertynyt tuon verran. Sitten koulussa, kun syöt ja valvot sitä ruokailua samalla, niin saa varsin edullisesti ruoan ja tuo on otettu palkassa miinuksena sitten. Ja tuo on sitten se ihan oikea bruttopalkka, toi 3800. Sitten mä oon käynyt vielä syömässä muutaman kerran tuossa kuussa ilman, että on valvonut. Mulla ei ollut valvontavastuuta. Ja sitten niistä kertyy se nettopalkka, joka tuossa kuussa on ollut. Näkyykö se muuten? Se jää muuten piiloon. Se on noin 2528 €. Eli kun siitä on verot otettu pois, niin tuo on ihan se summa, mikä on tuossa kuussa tullut tilille rahaa. Eli summa summarum bruttopalkka on ollut 3800, nettopalkka 2500. Eli heittäisin semmoinen ihan perus OK-liksa. Haluatko sä sanoa palkkaukseen liittyen mitään? En. Joo. No, nyt sä voisit kuitenkin sanoa jotakin sillä välin, kun mä alan värkkäämään tässä. Mun palkasta on niin kauan aikaa, kun mä oon ollut tuolla musiikinopettajan työstä, siis tosiaan täällä yliopistossa on tällä hetkellä. En osaa sanoa siihen, mutta sanoisinko näin, että jos ollaan tässä kuultu, että miten paljon etuja tässä työssä on monella tapaa, niin siihen nähden hyvä palkka. Eli ammattia nyt ei kannata sen perusteella valita, että siinä on pitkät lomat, mutta ei sekään huono puoli ole siinä varmasti. Niin, kyllä. Okei, seuraavaksi tapahtuu semmoista, tästä ei ala kiertämään. Niin, eli me vaihdetaan kameraa. Mulla on tässä puhelimen kamera ja selfie-tikku mukana. Tuossa tämän studion ulkopuolella on varmaankin meidän opiskelijoita oottelemassa. Lähdetään jututtaa heitä ja kysytään miten he kokevat täällä opiskelun ja Oulussa asuminen, osa on muualtakin tulleita. Minkälaisia ajatuksia heillä on. Ja sitten sen jälkeen lähdetään pyörähtämään vielä tuolla kampuksella. Mutta katsotaan. Hei, ketäs täällä on? Oletteko te ollut linjoilla? Ollaan. Joo. Tässä on meidän nykyisiä musiikkikasvatuksen opiskelijoita. Heitättekö vaikka nimeä ja vuosikurssin koko sakki ensiksi? Joo, mä oon Ilona ja 4. vuosi. Jes, ja mä oon Iines, mä oon 3. vuoden opiskelija. Moi, mä oon Enni ja eka vuosikurssin opiskelija. Hei, mä oon Oskari ja mäkin oon ensimmäisen vuoden opiskelija. Joo, me pyydettiin teitä mukaan vähän tavallaan eri vinkkeleistä käsin. Eli Ilona oot sä opiskelet sivuaineena luokanopettajaksi, eikö niin? Joo. Sitten Iines, saanko mä sanoa tämmöinen opiskelija-aktiivi jyrää, tai mikähän sä oisit? Jotain sinne päin. Joo. Enni on taas, mistä sä oot kotoisin? Haminasta. Joo, eli hän on tullut kauempaa tänne Ouluun, ja Oskari taas sitten oot, mistä kotoisin? Täältä Oulusta. Eli ihan paikallisverta. Joo, paljon se on. No niin, te kaksi olette fukseja, ja joo. Sitten te olette vanhempia opiskelijoita. Joo. Hei, aloitetaanko fuksien päästä? Kertokaa, miten tämä vuosi on mennyt. Oikein mukavasti. Paljon mukavampaa kuin odotin. Paljon mukavampaa kuin odotin. Että on kyllä ihan oma paikka. Joo. Puhukaa aika kovaa. Mä en ole ihan varma, kuuluuko se linjoille asti, niin saatte kailottaa oikein. Okay. Joo. Enni, sä oot tullut Haminasta asti. Joo. Miten uusi kaupunki on ottanut etelä-ihmisen vastaan? No,
Mä oon siinä välissä asunut jo toisessa kaupungissa Joensuussa ja musta tuntuu, että siitä on ehkä tullut vähän semmoista, niin kuin, että on tottunut vaihtaa ympäristöä, mutta musta tuntuu, että Oulu on niin kuin osittain kohdellut tosi hyvin myös siltä osalta, että täällä niin kuin, tämä koulu on tosi yhteisöllinen ja täällä tehdään paljon asioita, niin kuin, mistä niin kuin tykätään tavallaan yhdessä. Miten mä selitän? Mutta siis silleen, että niin kuin, on sellainen niin kuin oma paikka ja huomaa, että on samanhenkisiä ihmisiä ja varmaan senkin takia on ollut helppo tulla tänne. Miten Oskari koet, ootko löytänyt yhteisöä täältä itsellesi? Joo, todellakin. Se on, kyllä kun meillä on näin pieni luokka, niin se niin pakollisestikin tulee semmoinen yhteisöllinen fiilis, ja sitten kaikki asiat myöskin tehdään niin kuin yhdessä, kaikki musiisoinnit ja kaikki, niin se kyllä niin kuin yhdistää tosi niin kuin tiiviiksi porukana. Tohiko sä sanoa, että tämä on suorastaan niin kuin koulumaista tämä opiskelu? Koulumaista? Niin, juuri näin, että te toimitte niin kuin luokkana. Siis joo, kyllä. Joo. Se on jännä, kun opiskellaan niin kuin opettajiksi, mutta ollaan kuitenkin niin kuin luokassa niin kuin oppilaita samaan aikaan. Okei, Iines, sä oot tosiaan, sut tunnetaan täällä semmoisena aktiivisena ihmisenä, joka puuhaa, aina kun on jotakin tapahtumassa, niin Iines on aika usein mukana. Niin haluatko sä kertoa jotakin mukavaa? Jotakin mukavaa. Hessi Pietu sieltä tekee hauskoja hansseja. Eli siis meillähän toimii siis musakasvatuksen opiskelijoiden ainejärjestö, eli Mukava ry, musiikkikasvatuksen valinneet. Ja mä oon itse lähtenyt siihen toimintaan mukaan silloin pienenä fuksina. Uhkasin koko syksyn, että en varmasti rupea. Ja sitten kuitenkin mut siihen suostuteltiin ja sinne tielle jäin. Ja nyt sitten 3. vuotta järjestöhommissa ja tein eka 2 vuotta rahastohoitajahommia. Nyt sitten ihan puheenjohtajana, että jos sieltä joku tänne syksyllä eksyy, niin on osana teitä sitten toivottomasti tervetulleeksi. Mutta aina järjestötoimintaa ihan mahtavaa. Pääsee tätä opiskelijaelämää näkee vähän eri vinkkelistä. Ja sitten toisaalta myös tutustuu esimerkiksi toisten vuosikurssien tyyppeihin tosi hyvin, kun näkee kaikissa tapahtumissa ja pääsee tekemään sitä edunvalvontaa ja edistää sitä omien opiskelijoiden niin kuin hyvinvointia ja yhteisöllisyyttä. Mulla on 2 kysymystä. Ensin, että minkälaisia tapahtumia te järjestätte? No me järjestetään kaikenlaisia tapahtumia. Ihan tällaiset perinteiset isot on niin kuin meidän vapputapahtumat ja sitten pikkujoulut. Sitten järjestetään kaikkea semmoista kivaa yhteistä hengailua, jotain ompelumerkki-iltoja, on lautapeli-iltoja. Sitten järjestetään paljon eri ainejärjestäjien kanssa yhteistyössä, siis sitsejä ja muita tällaisia poikkitieteellisiä tapahtumia. Ja sitten toisaalta ollaan myös esimerkiksi koulujen musiikinopettajien kanssa yhteistyössä järjestetään alumni-iltoja, että pääsee tutustumaan sitten niin kuin meidän vanhojen opiskelijoiden uraan. Että sieltä sitten kuulee vähän urapolkuja. Ja toinen kysymys, että kun sä oot noin aktiivinen tässä järjestötoiminnassa, niin koetko, että sä oot eväitä tämmöiseen vaikuttamiseen tai järjestötyöhön niin kuin sitten tämän opiskelun jälkeisessä elämässä? Siis ehdottomasti mä tässä etukäteen mietinkin, että mikä on semmoinen pointti, minkä mä haluaisin tässä sanoa tässä lähetyksessä. Ja kyllähän se on se, että aina järjestötoiminnasta mä oon saanut ehdottomasti semmoisia juttuja, kiinnostuksen kohteita, mitä mä haluaisin sit toteuttaa niin omassa työelämässä tulevaisuudessa, että vaikuttamista ja organisointia ja sellaista niin kuin yhteisöllisyyden edistämistä, että on kyllä löytynyt aivan uusia tapoja olla jotenkin niin kuin yhteistoiminnassa muiden ihmisten kanssa. Iines presidentiksi. Ei, joku raja. Okei, eli tämänkin tapaista, eli sinusta tulee musiikinopettaja, mutta että se ei tarkoita pelkästään sitä luokkatyötä välttämättä. Ei välttämättä, mahdollisuudet on monet. Kyllä. Okei, kiitos. Sitten Ilona, sä oot tosiaan, ootko sä jo kandi? Joo, on kandi. Joo. Ja sä oot valinnut sivuaineeksi nimenomaan tämä luokanopettaja, musiikkinopettaja. Tai musiikinopettajasta tulee joka tapauksessa, mutta luokanopettaja sivuaineen. Niin kertoisitko vähän siitä valinnasta? Joo. Mulla oli oikeastaan selvä jo siis ennen kuin mä hain puolelle, että mua kiinnostaa niin kuin ennen kaikkea se opettajuus. Ja siis semmoinen hauska juttu, että silloin kun oli ensimmäinen vuosi, ensimmäinen päivä, mä jo silloin kysyin silloin tuutoreilta, että mitenkäs sinne luokka-opintoihin voi hakeutua. Että mulle se oli tosi niin kuin selkeä, että mä haluan ne tehdä. Ja sitten joillekin se saattaa sitten opintojen aikana niin selkiintyä. Että se on semmoinen
niin kuin myös juttu, että koen myös, että on saanut niin kuin myös musiikinopettajuuteen tosi paljon niin kuin niistä luokkaopinnoista, että vaikka siellä opiskellaankin sitten niitä oppiaineita, mitä luokanopettaja opettaa siellä alakoulussa, niin on saanut myös niin kuin ylipäätään siihen opettajuuteen. Se on aika paljon kasvattanut, että olen kyllä tykännyt tosi paljon niistä opinnoista. Joo, eli sä jonkun ajan päästä valmistut sekä luokanopettajaksi että musiikinopettajaksi. Mitä sä ajattelet, että minkälaista työtä sä tulet tekemään? Joo, no se oikeastaan tarjoaa niinku pari eri vaihtoehtoa, että niinku joko sitten ihan niinku luokanopettajan tehtäviä siellä alakoulussa, tai sitten niinku musiikinaineopettaja, eli yläkoulu tai lukio. Ja sitten saattaa myös olla semmoinen sekoitus, vaikka yhtenäiskoulussa voisin ajatella, että opettaisi vähän ehkä siellä alakoulussakin musaa, mutta myös yläkoululaisille, että mä oon nyt vielä aika sille avoin mieli, että sitten kun sinne työelämään pääsee ja joutuu, niin sitten ehkä se selviää, että mikä on sitten se kaikista omin paikka itselle. Joo. No mua kiinnostaisi tietää sitten se, että miten sä oot yhdistänyt nämä opinnot, että se, kuinka sä oot onnistunut, kun se on ilmeisen aika työlästä. Joo, siis itse asiassa nyt niin mä opiskelen vanhan tutkintorakenteen mukaan, niin nyt ketkä, jos sieltä tulee meille opiskelijoita, niin teillä on vähän helpompi tilanne, että tavallaan teidän ei tarvitse tehdä silleen niin kuin opintopistemääräisesti ylimääräistä enää. Et mä itse teen tavallaan niin kuin myös määrällisesti enemmän, mitä niin kuin vaikka muut tekee, että se on ollut silleen ehkä raskasta, mutta mä uskon, että nyt kun on mahdollista saada siihen tutkintoon se mukaan sille ilman, että tulee niin kuin tavallaan lisää sikäli määrää, että se sitten varmasti on niin kuin helpompi nyt. Me puhuttiin tuossa tapahtuma-alussa näistä tutkintorakenteista, niin ymmärsinkö oikein, että muut tekee 300 opintopistettä, niin sä teet 300 plus sitten vielä sen luokanopettajan sivuaineen? Mä teen niin kuin 300 plus 35, eli niin kuin suunnilleen puolen vuoden opinnot enemmän, mitä niin kuin muut tekee. Joo, mutta niin kuin sanoit, että se on nyt muuttunut sillä lailla, että jos nyt pyrit ja pääset musiikkikasvatukseen ja luokanopettajan sivuaineeseen, niin teet saman kuin muutkin. Niin kyllä, joo. Okei, hyvä. Entä yleisesti vielä? Kertokaa jotain opiskeluihin liittyen, taikka Oulun opiskelun kaupunkina liittyen, taikka tähän yhteisöllisyyteen liittyen. Mitä haluatte vielä jakaa semmoisille ihmisille, jotka miettii mahdollista pyrkimistä tänne? No mä voisin tästä aloittaa, että on siis itsekin Oulusta kotoisin ja iso osa sitä, että miksi jäin Ouluun opiskelemaan just musakasvatusta, oli se, että mä hirveästi itse tykkään Oulun musaskeneestä ja siitä, että se on hirveän monipuolinen. Täällä on paljon tekijöitä, eli vaikka täällä niin kuin musakasvatuksessa opiskellaan kasvatusta, niin musaakin pääsee tekemään sit, kun on itse aktiivinen ja voi niin kuin laajentaa sitä tekemistä niin kuin sitten omia opintojen ulkopuolelle ja paljon vapaa-ajan harrastuksia tarjolla. Myös yliopistolla on tosi paljon hyviä harrastejärjestöjä, joten vaikka se oma luokka täällä olisi pieni, niin tosi isot sosiaaliset piirit voit löytää sitten kun on itse aktiivinen. Kiitos. Onko muilla vielä jaettavaa? No ei nyt tule mieleen. Joo. Onko Oskari, onko sulla sellaista muusikkotaustaa, näitä opintoja ulkoa? Tietenkin kaikilla on muusikkotaustaa, mutta onko se käynyt keikoilla? Tai? Siis joo, mulla on oma bändikin, joka on keikkaillut jo 5 vuotta täällä paikallisissa Oulun baareissa ja muuallakin Suomessa, minne on päässyt niin kuin suhteiden kautta. Mutta joo, niin kuin muusikkoura on jo muutama vuosi ollut. Joo, ja se nyt täydentyy musiikin opettamisesta. Joo, kyllä. Siitä on paljon hyötyä tässä koulutuksessa, jos on muusikkona, ainakin pitää itseään muusikkona, niin siitä on paljon hyötyä. Ennen ajatteleeko sä, että onko sulla joku pääinstrumentti tai sillä onko sä yleismuusikko vai soitatko sä eniten jotain soitinta? Tai? No, mä oon aikoinaan opiskellut poikkihuilusoittoa musiikkiopistossa, mutta sekin on jäänyt aika vähälle, mutta sitten just soitan vähän kaikkea vähän vielä. Sehän kuulostaa just siltä, mitä musiikinopettajasta tulee. Soittaa kaikkea vähän. Kyllä, vielä. Täällä sitten opiskellaan. Haluatteko vielä kertoa omasta taustastanne te? Onko Ironalla tai Iinesillä niin pääinstrumenttia? Tai? No, mä voin aloittaa.
siis konserttikantele on mun pääinstrumentti, mutta ehkä nyt varsinkin viime vuosina se on ehkä jäänyt vähän nyt vähemmälle, että on tullut enemmän noita, mitä sitten siellä koulussa enemmän soittaa. Soitatko säkin kaikkea vähän? Joo, se taitaa olla vähän tämmöinen meidän ala tämmöinen juttu, että soittaa kaikkea vähän, niin kyllä. Joo. Kyllä. Joo, no mä itse alun perin siis poikkihuilisti kans. Te olette molemmat huilistit tänne, mutta tosiaan täällä koulussa nyt vähän niin kuin kaikkea tulee soitettua ja kaikesta pitää pärjätä. Mutta sitten olen esimerkiksi jatkanut sitä huilunsoittoa vapaa-ajalla ja erinäisissä orkesteritoimissa. Ja niin. Tänne kansiin tulee ihan kaikista taustoista. Ei sulla tarvitse olla jotain musaopistotaustaa tai jotain hirveän niin kuin, jotenkin mittavaa ansioluetteloa jo niin kuin musan saralta. Että meitä on täällä hirveän monesta eri taustoista ja silti kaikki ollaan niin kuin samalla viivalla täällä. Kerrotko Ines vielä Teekkaritorvista ja Kassiopeiasta lyhyesti? Joo, Oulussahan on Oulun yliopiston alla 4 musaharrastajärjestöä. Kassiopeia on meidän isoin sekakuoro, joka treenaa Hepperin Kristianin johdolla. Sitten Teekkaritorvet, missä mä itse soitan, niin on meidän puhallinorkesteri, ihan poikkitieteellisiä kaikki järjestöt, siis ihan sama mitä opiskelet, mutta totta kai mukolaisia paljon kaikissa. Soitetaan viihteellistä puhallimusiikkia, ollaan Suomen viihteellisin puhallinorkesteri. Sitten on vielä Teeku, joka on siis teekkarikuoro, mutta poikkitieteellinen sekin, vähän pienempi sekakuoro. Ja sitten on vielä kamariorkesteri, joka on siis jousisoitimille suunnattu harrastejärjestö. Että tämmöisiä toimii niin kuin OYY meidän ylioppilaskunnan alaisina. Selvä. Kiitos teille kaikille. Ja hei, kertokaa vielä noista, miksi teillä on kaikilla samannäköiset vaatteet? No, nämä on meidän haalarit. Nämä on tämmöiset hienot, ne on keltaiset, ei jää pimiällä auton alle, kun vähän hohtaa pimiässä. Että meidät kyllä tunnistetaan sitten näistä. Joo. Näistä Uksellakin taisi olla, oliko viime viikolla haalarien kastajaista? Te olette vasta saanut. Ne on vielä aika kirkkaan keltaiset tässä. Hyvä. Hei, kiitos paljon. Kiitos teille. Ja me jatketaan matkaa nyt. Lähdetään tunneille sitten. Katja menee eellä ja mä vikisen. Kiitos. Täällä on musiikkikasvatuksen opiskelijoita puhallintunneilla. Mennään hiljaa. Sitten pöllähdettiin käytäville ja mennään meidän bändiluokkaan. Siellä pitäisi olla bändireenit menossa. Oi, anteeksi. Hei. Saako tulla? Okei. No niin. Ei, no meitä tuolta samaa kuin katsotaan, mitä tässä on nyt ohjelmassa. Hello. Hei. Tervetuloa. Tai alusta, joo. Okei.
Ja se tunnelma valo. Lähdetään katsomaan, onko Nina laulutunneilla. Ilmeisesti on. Hyvää päivää. Täällä olisi Moi! Saako tulla pyörähtää? Tapahtuma menossa, verkkotapahtuma. Saanko hetki purkata tänne? Moi! Moi kaikille sinne. Hei, teillä olisi täällä nyt ihan niin kuin kylmintä. Täällä on just stemmikset menossa ja tulossa, niin laitetaan homma pyöriin. Katsotaan, mitä alles käy. Ei tuollakaan. Ja katsotaan. Käydään Babari-studiossa. Mitäs se näistä nyt oli? Viimeinen ovi oikealle. Sun valtakunta. Joo. Tämä on siis harjoittelutiloja. Eli opiskelijat voi käydä itsenäisesti harjoittelemassa ja harjoittelevat tietysti paljon myös tuntien ulkopuolella, mutta täällä on se, missä mä teen suurimman osan tunneista, niin vapaan säästyksen ryhmäopetustila. Meillä on 12 opiskelijajakkaraa ja pianoa ja sitten on tuo opettajan piste. Mä käytän aika paljon teknologiaa täälläkin, eli oppilaiden pianoilla on tuommoiset kamerat, joilla voidaan seurata ryhmässäkin, että miten opiskelijoilla menee ja mä osaan auttaa aina tarpeen tulleen. Täällä ei nyt ole tuntia, niin jatketaan vaan matkaa. Eli tämä meidän musiikkikasvatuksen koulutus tapahtuu pääasiassa tässä kasvatustieteen tiedekunnan tässä tiloissa.
joitakin niitä yleisiä opintoja on sitten myös muualla kampuksilla. Kurkataanko, onko meillä draama? Katsotaanpa ketään täällä on. Ei siellä ole ketään, mutta näytetäänpä hetki. Täällä on myös tämmöinen draamatila, missä meillä on esimerkiksi musaliikkaa. Musiikkiteknologia on myös vahva osa tätä työtä ja koulutusta. Täälläkään ei ollut nyt ketään, mutta täällä opiskelijat tekee itsenäisesti harjoitustöitä ja täällä on myös musiikkiteknologia oppitunnit. Käydäänkö vielä vaikka Markun luona? Ja Markun ja Helian luona, eli niin, instrumenttitunne. Niin, ja sitten tässä on meidän tämä olohuone tai sydän ja kahvila, missä sitten kaikki tapaavat toisiaan. Me mennään sen kautta takaisin, niin käydään vielä sitten vilkaisen sitäkin. Täällä on lisää harjoittelutiloja ja sitten on myös opetustiloja. Hyvää päivää. Meillä on menossa tämmöinen Musa-vaikaksi Oulussa tapahtuma. Saanko kurkata tänne? Moo! Oletteko te koulun piossa täällä? No, mihinkä olette päätynyt tenttibiisissä? Meillä on vaikka ja mitä. Vaikka ja mitä. Mitä sun biisit oli? No, olen 3. Mulla on toi Flowers ja sitten Tahko ja Paperilla ja sitten mikä mulla on? Kaunis ja kotonpää. Ja mulla on Lentäjänpoika, Rintintin ja Rambambam. Sehän on tosi hyviä. Rintintin ja Rambambam. Piti vielä löytää tähän teemaan, kun Rintintin ja Rambambam. Ei ole mitään muuta. Se on mun suosikkibiisi. Mites Bum Bum Bum? Sekin voisi olla, joo. Tämä on semmoinen blogivideo. Ei, kun tää menee livenä. Moikka! Haluatteko sanoa jotain mahdollisesti pyrkiville? Mun maideihin täällä soitetaan paljon kitaraa. Hei Bob! Vielä viimeinen tila ja sitten lähdetään uimaan takaisin sinne studioon. Soito-opettaja, jossa opetan ykkösvuosikurssin opiskelijoita. Se on Kirsikka. Hei, minä olen Kirsikka. Haluatko Kirsikka sanoa mitä? Olen ykkösvuoden tosiaan opiskelija ja olen vähän vanhemmalla iällä tullut tänne Mukolle opiskelemaan. Loistava esimerkki siitä, että kaikki ei tarvitse olla abiturientteja, jotka aloittaa opiskelua. Miten olet viihtynyt? Hyvin on viihtynyt. On tuonut kyllä paljon positiivista elämään ja kuitenkin on ollut aikaisemmin varhaiskasvatuksen työntekijänä tuolla lastenhoitajana, niin sitten tämä on kyllä tuonut paljon hyvää. Olen käynyt siellä työelämässäkin, niin sitten tullut tänne opiskeltua nyt aikuisiällä. Hienoa. Se näkyy täällä just, että on kokemusta ja näkemystä aikaisemmista musiikkia. Kyllä. Niin, että sillä tavalla osaa ottaa ehkä hyödyn opinnoista. Joo, kyllä. Kiitos kun heittäydyit. Mä ajattelinkin, että sulla olisi kiva jututtaa. Hänhän oli äsken, kun te olitte nokkistunnilla. No, niin hän oli sieltä. Tulitko sä sitä? Ai sä olit eikö niin olitkin? Ihan totta. Jep. Tosiaan on kyllä onnistu oikein kiva, että opiskelu tällä tavallakin. Joo. Hei, pitäisikö lyhyesti siitä pianon roolista, pianon opiskelujen roolista, kun siellä oli osa miettiä, että jos tulee maisterivaiheen opintoihin ja vähän miettivät pianonsoiton
ennakkotaitoja, minkälaiset pitää olla, että pärjää opinnoissa, niin mitä sä Elja sanoisit? No itse asiassa mä en ole hirveän hyvin nyt siihen perehtynyt siihen asiaan, mutta siinähän oli, eikö siinä ollut alun perin suunnitelmassa, että on vaihtoehtona kitara- tai pianosoittotaidot? Joo, tästä puhuttiin jo tuossa aiemmin. Hei, haluatko sanoa jotakin semmoista, minkä voi kaikille sanoa tässä tuosta pääsykokeiden siitä instrumenttivaiheesta, kakkosvaiheesta. Niin. No siihenhän tulee, siihen lähetetään ennakkotehtävänä laulusäistys, joo. joka pitää siinä ennakkotehtävänä, ei ole ennakkotehtävää, kun sehän on, eikö on, joo. Joo, tämä tuli vähän äkkiä. Että muuttuuko ne? Eli ennakkotehtävä tulee säistystehtävä, joka lähetetään ja siinä pääsykoetilanteessa instrumenttinäytteessä niin on vapaavalintainen pianokappale. Joo. Ja sitten se säistys. Joo. Ja sittenhän siellä laulusta tuli semmoinen kysymys linjalta, että saako olla taustanauha siinä? Saa. No niin, se tuli nyt vastattu. Mä en ole varma siitä nyt sitä kun laitetaan siinä vapaavalintaisessa laulunäytteessä, siinä on taustana. Joo. Ja ootko Elja samaa mieltä, että mieluummin semmoinen hyvin harjoiteltu vaikka alkeistason kappale kuin että liian vaikea ja sitten haparoiden? Joo, kyllä. Ja sitten pianossahan oli että sen ei tarvitse olla klassista. Mutta oliko, että se oli kuitenkin oikealle läpikirjoitettu? Kyllä. Ei komppausta. Joo. Siitä voi tulla. Ei tule niin hyvin. Hyvä. No niin. Kiitos paljon. Me ei vielä teidän aikaa enemmän. Joo. Moi moi. Päästäänkö me pois? Joo. Lähdetään takaisin tuonne studioon. Mennään samalla meidän kahvion läpi, joka on vähän semmoinen talon sydän, voisi sanoa, että tämän meidän koulutuksen sydän. Niin, ja kuten huomaatte, niin ei tässä kaikki ole ihan kartalla muutenkaan, mutta ohjeet lähetämme kyllä siis selkeät sitten. Että ja siellä opintopolussa, jos olette siellä opintopolkuun tutustunut, niin siellä löytyy kaikki ohjeet kirjattuna. Tässä on meidän kahviota. Täällä on ihmisiä sosialisoimassa. Tässä on tämmöiset portaat, joissa voi ladata läppäreitä ja kännyköitä, mutta myös hengailla. Ja tuolla ylhäällä on opiskelijatilat. No niin, nyt on kierros tehty. Eli siellä ryhmissä opiskellaan, pienryhmissä tai isommissa ryhmissä. Ja tuollahan oli luokkamusisointia, laulutuntia, soitintunteja, bändisoittoa. Eli hyvin monipuolisesti niitä erilaisia instrumenttitaitoja niin kuin kehitetään. Sitten vielä, jos katsotaan, mitä ei tullut tuossa opiskelijoiden kanssa jutellessa äsken esille, niin kuinka paljon opintoja voi tehdä itsenäisesti, niin musiikkikasvatuksen osalta, niin kuin nyt näittekin, niin se on hyvin tuommoista toiminnallista, että niitä ei juurikaan. Sitten mitä me ei nähty, niin on toki ihan semmoisia kasvatustieteiden luentoja esimerkiksi, tai tämmöisiä tämän tyyppisiä Zoom-juttuja ja näitä, niin joissakin niissä on, eikö vaan, että pystyy esimerkiksi menemään tenttiin halutessaan suoraan. No jotakin enemmän siellä kasvatustieteen noiden yleisten opintojen puolella voi olla sellaisia niin kuin massaluentoja tai sitten tenttejä tai tällaisia, mutta meillä nämä musiikkikasvatuksen opinnot ovat pitkälle näissä 20 hengen porukoissa tai sitten näissä pienryhmissä. Ja tuo, mitä just opiskelijat puhuu tuossa tästä ryhmäytymisestä, niin se kanssa tietenkin edesauttaa sitä, kun paljon liikutaan sillä yhtenä 20 hengen porukkana, niin sieltä tulee monesti eli-ikäisiä ystävyyksiä. Sitten vähän sivuten edelleen, kuinka paljon opintoja voi tehdä itsenäisesti, niin tosiaan näitä musiikinopintoja ei juurikaan. Että jos pyrit, niin varaudu siihen, että se on paljolti niin kuin läsnäolo-opiskelua. Koska sitten sen läsnäolon kautta myös opetellaan sitä ryhmässä toimimista, ryhmähuomioimista, erilaisia ryhmähallintaan liittyviä taitoja, jotka on tärkeitä sitten siinä itse musiikinopettajan työssä, mitä Terhikin tuolla aikaisemmin puhuu. Että tämä musiikinopettajan työ on hyvin vahvasti semmoista sosiaalista työtä ja sen takia jonkin verran se opiskelutkin sitten niin kuin painottuu siihen. Katon tuossa samalla meidän
chattia läpi. Joo, Niko, hyvä havainto oli toi Original Sounds. Mä en ole ihan varma, se ei varmaan ollut päällä, jos musiikki leikkautui. Sitten Nikolta on tuossa tosi pitkä. Tuostapa tulikin opiskelijakokemuksia tapahtumista sekä Oulusta kulttuurikaupungina vähän juttua. Vaikuttaa hyvin mielenkiintoista, kiitos. Mutta onko Oulussa yliopistolla yhteistyötä paikallisen AMKin musiikkipedagogin tutkintaohjelman kanssa? Esimerkiksi AMKille tulee workshoppeja tai mestarikursseja. Pääsevätkö yliopistolaiset mukaan vaikkapa passiiviosallistujina tai toisinpäin musa-amkkilaiset yliopiston musiikkipuolen tapahtumiin? Onko laajemmin tällaista oppilaitosrajat ylittävän ristiinopiskelun tai ylipäätään opintojen ja verkostojen ristiinpölytyksen mahdollisuutta puolin ja toisin? Yhteisestä orkesteritoiminnasta ja kuorosta olikin puhetta. Kerropa sä. No meillä on AMKin kanssa yhteistyötä. Tämän vuoksihan AMKki tuli tänne Linnanmaan kampukselle. Me olemaan saman katon alla. Ei tarvitse edes mennä ulos, että pääsee tuonne AMKin. Että tavallaan yhteisiä kursseja ei ole ihan jo siis 2 organisaatiota, niin ollaan huomattu, että lukujärjestykset, kellonajat, kaikki, niin kuin, että vaatii opettajilta vahvaa suunnittelua hyvissä ajoin. Esimerkiksi itse olen kansanmusakurssilla tehnyt yhteistyötä AMKin kansantanssijoiden ja kansanmuusikoiden kanssa. Että semmoinen yhteistyöprojekti meillä on ollut. Ja oliko muita kursseja? Meillä on kursseja, joille AMKin kursseja, jonneka saa mennä osallistumaan, eli tämä AMK-yhteistyö aloitettu, mutta just nyt en muista, mitä ne kurssit oli. Mutta että myöskin semmoista, koska he tarvitsevat, AMK-kilaiset tarvitsee niitä harjoitusoppilaita, niin meidän opiskelijat voi näitä hakea sinne harjoitusoppilaiksi esimerkiksi, jolloin saa sitten vaikka laulussa tai jossain soittimessa, niin saa sitten lisää opetusta. Ja AMK-kilaiset puolestaan ovat myöskin vapaita hakemaan meille joihinkin muistaakseni syventäviin kursseihin. Eli pyrkimystä tämmöiseen yhteistyöhön on, ja joitakin näitä alustavia yhteistyökuvioita on jo olemassa, mutta se ei ole mitenkään semmoista täyspäiväistä tai täysmuotoista, mutta kyllä. Ja tahtotila on, että kun AMKkihan on muuttanut tänne samalle kampukselle meidän kanssa muutama vuosi sitten, niin tavallaan tämä on niin nousemassa askel kerran, pikkutipuaskelilla, mutta että kuitenkin että nousemassa asteittain ja tullaan tutuiksi mahdollisuuksien ja ihmisten kanssa. Niin mutta yhteisiä jameja esimerkiksi on järjestetty niin kuin AMKkilaisten kanssa. Ja että kyllä semmoista, niin kuin, siitähän on vasta 2 vuotta, kun he muutti tänne. Eli tämä vähän hakee vielä muotoaan, mutta siis kyllä yhteistyötä on. Ja tahtotila on myös. Kyllä. Sitten lisää vielä näitä kysymyksiä tässä. Eli saa olla nuotit, kun kysyttiin nuotteja, niin kyllä saa olla nuotit mukana. Ja sitten Katri kysyy ja Anna-Sofia ilmeisesti vähän jatkaa. Eli tässä varmaan kysytään nyt sitä, että tämä 5-vuotinen vain maisteriohjelma, vaikka 60 opintopistettä, niin missä vaiheessa mihinkin vaihtoehtoista haetaan. Eli silloin joku haet, niin sä haet johonkin näistä 3. Ja sitten pääsykokeet on kaikille tosiaan yhtäläiset näistä 3 riippumatta. Eli opintopolku on se paikka, missä haetaan, ja siellä on selkeästi sä sitten valitset sen polun, millekä haluat hakea. Sitten Anna-Sofia kysyy, onko järkeä hakea sekä erillisiin että kokonaan mukolle 3+2 tutkintoon? Eli jos sulla on erillinen, eli sulla on niin kuin jo aikaisempia opintoja, jos se on se vuoden koulutus, niin sittenhän sulla pitää olla joku niin kuin pätevyys jo. Eli sanoisin, että jos sinulla on, mitä tuolla sivuaineena on nyt siis lyhyt musa-luokan opettaja opinnoissa. Jos sulla on siis luokanopettaja opinnoissa, eli jos sä oot vaikka, missähän vaiheessa sä oot menossa, mä mietin sitä, että jos sulla on kandikohta valmis, niin sittenhän sun kannattaa hakea tuonne maisterivaiheen opintoja. Jos sulla alkaa olla jo, sä oot sivuainevaiheessa luokanopettaja opinnoissa, niin sitten suosittelisin hakemaan sinne maisteripuolelle. Että jos sulla on jo luokanopettaja-opintoja ja sivuaineopintoja, niin suosittelisin sitten sinne. Vastaskohan Anna-Sofian kysymykseen? Toki niin, olet tuttu, niin tiedät, että sä oot täällä talossa, niin voi jutella näistä tarkemmin. Joo, kyllä ehdottomasti. Joo. Matilda kysyy,
Okei, hyvä. Joo, kiitos. Matilda kysyy, saako harjoitustilojen lisäksi käyttää muita kampuksen tiloja vapaa-ajalla, esim. Musateknologia, studiotiloja, yms. Joo, se vaihtelee tiloittain ja vaihtelee vähän tarpeita. Eli esimerkiksi semmoinen ei onnistu, että sä tulisit vaikka pitämään tänne kampukselle omia soittotunteja yksityisoppilaille. Semmoinen ei onnistu. Mutta esimerkiksi, kun sulla on, taitaa olla tämmöinen samantapainen lätkäopiskelijoillekin tai joku semmoinen pilkki tai semmoinen, niin eikö se ole 247 se pääsy, muistaakseni? No joka tapauksessa sillä niin kuin hyvin välillä, esimerkiksi jos sä menet tekemään vaikka musiikkiteknologian harjoitustyötä illalla, niin se onnistuu. Ja sitten mitä taas esimerkiksi vaikka tähän studiotilaan tulee, niin tähän täytyy saada tavallaan erillinen pääsy, että on ikään kuin osoittanut siihen, tai yhden opintojakson yhteydessä tavallaan saa pääsyn tähän, että ymmärtää, miten täällä toimitaan ja paikat pysyy iskussa. Eli vaihtelee vähän tiloittain. Ja osa tiloista on semmoisia, joihin pääsee tällä lätkällä tosiaan harjoittelemaan ihan automaattisestikin. Että kyllä täällä mun mielestä on, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin iltaisin on kyllä tilaa. Että tietysti koulupäiväaikana, tai siis täällä 8-16 välillä, niin harjoitustilat voi olla aika niin kuin kilpailtuja, mutta että iltaisin on sitten enemmän tilaa treenata. Sitten katsotaan vielä, tässä oli näitä kysymyksiä, mitä oli tullut etukäteen. Ootapa, tuolla oli Nikollakin kysymys. Aha. Onko Oulun Sinfonian kanssa mitään yhteistyötä? Jotain sellaista, missä musiikkikasvatusopiskelijat pääsevät mukaan, esimerkiksi workshoppeja, teemalointia, musiikkitapahtuja tai muuta sellaista? No voin vastata, että kyllä on. Eli viime viikolla itse asiassa kävivät seuraamassa Oulun Sinfonian harjoituksia. Että istuvat hiljaa, kun tatit siellä, että ei häiritä orkesteria, mutta että saivat olla seuraamassa Oulun Sinfonian harjoituksia esimerkiksi viime viikolla. Ja konserttikäyntejä on, eikö ole? On, ja me saadaan edullisemmin lippuja, ja orkesterijohdon kurssilla, niin tietysti meillä on kouluorkesteri on painotuksessa, eli meidän orkesterijohdon kurssi painottuu kouluorkesterien johtamiseen, mutta toki sinfonia käymme siis konsertissa joka tapauksessa, että erilaisia yhteistyökuvioita on. Joo, ja täällä vielä tuosta etämahdollisuuksista, niin tosiaan ne on aika rajatut musiikkikasvatuksen kurssien osalta, että edellytetään läsnäoloa tietenkin, jos meitä soittotunteja, orkesteritunteja, tämän tyyppisiä. Sitten, jos on musiikkipedagogi, no joo, tästähän on tullutkin tässä jo puhetta. Eli tosiaan, jos on alempi korkeakoulututkinto olemassaan musiikki- tai musiikkikasvatusalalta, niin voi hakea suoraan siihen maisteriohjelmaan. Hyväksiluvuista, ne on siis kurssikohtaisia. Eli aiemmin oli jo puhetta esimerkiksi vaikkapa niistä teoriaopinnoista, että jos sulla on vahva teoriatausta, niin suoraan sen kurssin pitäjän kanssa pystyy niistä neuvottelemaan. Ja instrumenteissa on myös samantyyppisiä mahdollisuuksia. Ja täytyy hoksata myös sekin, että esimerkiksi vaikka jos sulla on klassinen pianotausta, niin sillä ei välttämättä saa vapaan säästyksen kurssia hyväksi luettua, vaan että niissä on tietenkin omat painotuksensa myös, vaikka periaatteessa sama instrumentti onkin kysymyksessä. Sieltä oli juuri yksi opiskelija tulossa käyttämään studiohommia. Joo. Mutta itse asiassa me aletaan olla aika lailla finaalissa. Tässä on vielä just opintopolusta tulikin tuossa äsken puhetta. Kandi plus maisteri, sitten tämä 2-vuotinen maisteriohjelma ja erilliset opinnot. Ja ihan tämä virallisen valtakunnallisen opintopolun suorat linkit. Älä toki alat noita tuosta kirjoittaa ylös, saat kohta tosiaan linkin näihin koko dioihin, niin pääset klikkaamalla suoraan. Ja sitten on Oulun yliopiston musiikkikasvatuksen koulutuksen ihan tämä NS-virallinen osio, mutta toivottavasti näiden hetkiä aikana on tullut semmoista niin kuin tavallaan mullanmakuista käytännönläheistä näkökulmaa tähän koulutukseen ja tähän tulevaan työelämään. Ja tässä ollaan edelleen, jos haluatte vielä kysymyksiä kirjoittaa, niin aletaan olla kalkkiviivoilla. Mutta kuten ehkä toivon, että tästä on välittynyt teille semmoinen hyvä fiilis ja rento meininki, eli että meillä siihen yhteishenkeen pyritään panostamaan ja sitten siihen, että se musiikin oppiminen olisi täälläkin mukavaa, siis että tavallaan otsarypyssä me tekemistä pyrimme välttämään, toki tavoitteellisesti, mutta siis että rohkeasti hakemaan ja täällä sitä opiskellaan ja opetellaan ja niitä valmiuksia ja taitoja kehitetään. Et sitä varten tämä koulutus on.
Juuri näin. Ja tosiaan pääsykokeiden suhteen, niin älä toki tee ratkaisuja etukäteen itse. Enpä hae, kun näyttää noin monipuoliselta tai monimutkaiselta, mutta hae. Se on ainut tapa päästä mukaan koulutukseen. Joten lämpimästi tervetuloa hakemaan meidän koulutukseen ja kovasti odotetaan jo toukokuuta, että päästään pääsykokeita pitämään. Ja vielä sen muistutamme, että meillä on pääsykokeisiinkin panostettu sillä tavalla, että mahdollisimman rento ja hyvä meininki on, että pyritään vähentämään sitä esitysjännitystä, koska se palvelee meitä kaikkia, että teitä ei liikaa jännitä. Jos ei enää tule lisää kysymyksiä, niin eiköstä aleta pistää rusetti päälle. Joo. Suurkiitos mielenkiinnosta ja mukanaolosta. Pistää sähköpostilla tulemaan vielä tämän linkin sitten, kun se tallenne valmistuu. Ja ei muuta kuin keväällä toivottavasti nähdään. Toivottavasti nähdään. Tervetuloa. Kiitos. Moi. Kiitos. Moi. Hei hei.